Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne meidän kuvailutulkkausta käsittelevän webinaarisarjan neljänteen ja samalla viimeiseen osaan. Tällä kertaa meidän aiheena on liikkuminen ja ympäristön kuvailutulkkaus. Tässä äänessä on Aatu Komsi Näkövammaisten liitosta. Mä kerron teille tässä alussa vähän tilaisuuden taustoista ja ohjeista teille osanottajille ja muun webinaarin ajan maa sitten pääasiassa hiljaa ja kerään teiltä muita kysymyksiä chatin puolella panelisteille. Tämän tilaisuuden järjestää Näkövammaisten kulttuuripalvelu ja Näkövammaisten liitto yhdessä. Ja tästä sisällöstä me saadaan kiittää etenkin Näkövammaisten kulttuuripalvelua. Kulttuuripalvelun ansiosta meillä tehdään paraikaa myös laajaa selvitystä kuvailutulkkauksen tilasta Suomessa. Kaikkia teitä, joita kuvailutulkkaus ja kulttuurin saavutettavuus kiinnostaa, mä suosittelen vierailemaan Näkövammaisten kulttuuripalvelun verkkosivuilla osoitteessa www.kulttuuripalvelu.fi. Sieltä löytää aiheesta paljon lisää tietoa kuvailutulkkauksesta ylipäätään, kuvailutulkatuista suomalaisista elokuvista ja kuvailutulkkauksen käyttämisestä. Tämän webinaarin alustaa ja keskustelua vetää apulaisprofessori Maija Hirvonen, joka myös tekee paraikaa tuota mun edellä mainitsemaa selvitystä kuvailutulkkauksesta. Meillä on hänen lisäkseen mukana mainio paneeli, jonka jäsenet saa ihan kohta esitellä itsensä. Te yleisö voitte webinaarin aikana kirjoittaa heille kysymyksiä ja kommentteja tämän webinaarin chattikenttään, ja minä sitten aina välissä luen niitä kysymyksiä ääneen panelisteille. Kun te kirjoitatte niitä kysymyksiä, niin suosittelen siinä chat-ikkunassa katsomaan, että se to-kentän arvona siinä lukee all panelists and attendees, koska niin, kun siinä oletuksena lukee vain että all panelists, mutta sitten kun te laitatte siihen arvoksi all panelists and attendees, niin sitten myös muutkin osanottajat näkee täällä teidän sen viestin. Ja niin, että sitten se jää kryptisesti sinne vaan panelistien tietoon. Tämä on webinaarilähetys, jossa mikrofonit ja videokamerat on auki vain meillä vetäjillä ja panelisteilla. Eli te yleisössä ette edes saa omia mikrofonejanne ja kameranne auki. Eli ei tarvitse pelätä, että teidän ääni kuuluisi tai videonne näkyisi muille. Ja tosiaan tämähän on meidän webinaarisarja, jossa on ollut 4 osaa. Tämä on tämä meidän viimeinen osa. Laajemmin käsitelty esitysten kuvailutulkkausta, sitten kuvien kuvailutulkkausta ja sitten videoiden kuvailutulkkausta. Ja nyt on vuorossa tämä liikkuminen ja ympäristön kuvailutulkkaus. Näiden edellisten lähetysten tallenteet on julkaistu osoitteessa www.youtube.com/c/näkövammaisten liitto ry. Tai tällä hetkellä sieltä löytyy vasta nuo 2 ensimmäistä webinaaria, mutta myös sitten se 3. webinaari, kunhan saatu tekstitys valmiiksi, niin ilmestyy sinne. Ja samaten myös tämän 4. ja viimeisen webinaarin lähetys ilmestyy sinne, kunhan tekstitys on saatu tehtyä. Kiitos teille, kun olette tulleet paikalle, ja tässä vaiheessa minä sitten vaikenen ja päästän Maijan ääneen, joka sitten esittelee tämän asiasisällön ja sitten myöhemmin kertoo myös panelisteista vähän. Kiitos Aatu ja hyvää huomenta kaikille. Jaan tässä nyt ensin noin kalvoni. Tietysti kunnon esityksessähän täytyy olla kalvot, niin meilläkin on. Hetkinen vain. Eli tosiaan 4. ja tällä erää viimeinen webinaari kuvailutulkkauksesta, jossa on pohdittu erinomaisen panelistijoukon ja myös teidän yleisön kanssa yhteistyössä sitä, millainen on hyvä ja hyödyllinen kuvailutulkkaus eri tilanteissa. Ja tänään meillä on aiheena tosiaan liikkuminen ja ympäristön kuvailutulkkaus. Ja ohjelma on näytössä, näytöllä nyt, eli Aatun tervetulosanojen jälkeen pidän lyhyen alustuksen, jossa ehkäpä pyrin määrittelemään jollain tavalla ympäristöä ja sen eri osa-alueita ja sitten
pohtimaan sen niin kuin saavutettavuuden ja esteettömyyden suhdetta ja sitten mennä siihen kuvailutulkkaukseen tarkemmin. Ja tätä kuvailutulkkausta niin kuin ympäristön ja liikkumisen alueilla niin pohdimme sitten paneelin kanssa yhdessä. Ja paneelikeskustelussa nämä meidän aiheemme ovat, jotka te olette saaneet sen webinaarikutsun yhteydessä tiedoksi, niin seuraavat. Eli mitä kaikkea ympäristön käsitteeseen sisältyy, miten kuvailutulkkaus täydentää omaa aistikokemusta, mitä ympäristöstä on hyvä kuvailla, onko kuvailijan tehtävä auttaa liikkumisessa vai välittää elämyksiä, mitä eroa on sanakartalla ja kuvailutulkkauksella, mitä ohjeistuksia ja materiaalia jo on olemassa ja mitä tarvitaan lisää, ja miten kuvailla ympäristöä käyttäjälähtöisesti. Ja paneelin välissä jossain sopivassa kohdin suunnilleen puolivälissä pyrin pitämään sitten muutaman minuutin tauon, jaloittelutauon meille kaikille, ja loppukeskustelukin on ohjelmaan merkitty 10 minuuttia, mutta katsotaan, meillä on ollut aika täysi ohjelma paneelissa jo itsessään, ja siinä on ollut sen paneelin niin kuin rinnalla mahdollisuus sitten näille yleisökysymyksille Aatu niitä nostaa sieltä sitten ja kommentteja aina sopivissa kohdin mukaan, niin saatte osallistua pitkin paneelikeskustelua kyllä. Tällainen olisi meidän ohjelma. Ja vielä lyhyesti taustasta, me ollaan nyt tätä jo 4 webinaarissa puhuttu tästä ikään kuin tämän koko webinaarisarjan tavoitteista, niin mä en nyt ja siitä taustasta, just tästä kyselytutkimuksesta ja tästä kuvailutulkkauksen tilaselvityksestä, niin mä en sitä nyt tässä enää sen enempää pura, koska te voitte tutustua näiden aiempien webinaaritallenteiden perusteella siihen. Mutta tämä ehkä lyhyesti tästä, miksi juuri liikkuminen ja ympäristön kuvailutulkkaus, niin ne nousivat molemmat tässä kyselyssä, erityisesti käyttäjien vastauksissa hyvin niin kuin vahvasti tärkeiksi osa-alueiksi oikeastaan ja sellaisiksi niin kuin arkisiksi asioiksi, että kun me toimitaan meidän arjessa, mehän ollaan koko ajan jossain ympäristössä ja me aika paljon niin kuin liikutaan paikasta toiseen joko fyysisesti tai sitten nykypäivänä virtuaalisesti, tullaan niin kuin erilaisiin ympäristöihin, niin se arjen kuvailun ja arkisten tilanteissa, kuvailutulkkauksen tarve ja käyttö arkisissa tilanteissa nousi niissä vastauksissa tosi vahvasti esiin, niin siitä on niin kuin hyvä keskustella ja ehkä jonkinlaisia suuntaviivoja näyttää sitten sille, että minkälaisia ohjeistuksia tarvitaan jatkossa ja onko jotakin nyrkkisääntöjä, mitä on hyvä hyödyntää näissä tilanteissa. Ja sitten tässä on esitelty tai oikeastaan nimeltä mainittu meidän panelistit tänään. Niin mä käyn teidät läpi nimiltä ja voitte sitten esitellä itsenne tosiaan ja vaikkapa kertomalla sitä sen, että miten niin kuin, minkälaisia kokemuksia teillä on ympäristön kuvailutulkkauksesta, ympäristön kuvailusta ylipäätään ja mikä on teidän ikään kuin lähestymistapanne siihen aiheeseen. Eli meillä on kuvailutulkkauksen käyttäjien puolelta Heidi Koivunen ja Elisa Montonen. Ja sitten meillä on mukana kuvailutulkkauksen tekijöiden puolelta kuvailutulkit Sari Rajala ja Niina Ollanketo. Heidi, haluaisitko esitellä itsesi ensin? Joo, eli mä oon Koivusen Heidi Vantaalta ja olen hieroja ja käsityöyrittäjä. Ja mun harrastuksiin kuuluu luontoliikkuminen, jossa sitten tulee tietysti tämä tarve ympäristön kuvailutulkkaukseen, jotta siitä ympäristöstä, missä kulloinkin on, niin saa vielä vähän enemmän irti tuoksujen ja tuntoaistimusten lisäksi. Kiitos. Elisa. No niin, huomenta. Nyt pitäisi olla molemmat kuva ja ääni. Täällä Elisa. Kiva olla tässä mukana. Siis, mä oon syntymästä asti ollut sokea, joten se kuvailu varmaankin niin kuin muodossa tai toisessa on ollut läsnä aina. Ja jotenkin niinpä on vaikea yhtäkkiä eritellä sitä, että mikä se suhde olisikaan. Mutta sitä varmaan nyt tässä sitten käydään läpi. Täällä ollaan. Toivottavasti nämä kuvat on oikein, kun mä nyt säädin uudestaan tätä mun
pöytää täällä ja tuolla ja kaikkea. Kiitos. Kyllä näyt hyvin ja kuulut ja tosiaan hyvin kuvasit tuota suhdettasi myös kuvailuun ja ympäristöön tuossa oikein hyvin. Näytä Sari Rajala. Eli Sari Rajala tässä, tervehdys kaikki. Mä olen toiminut P-sarina, eli opaskoiran käyttäjien kanssa vajaa 30 vuotta. Toisin sanoen, mä olen liikkunut luonnossa heidän kanssaan ja myös tietysti kaupungissa ja eri sisätiloissa hyvinkin paljon. Niin kokemusta on sen myötä kertynyt. Kuvailutulkkina mä olen ollut kulttuuripalvelun ensimmäisestä koulutuksesta, eli 2005 vuodesta asti. Kiitos, Sari. Kiitos. Ja Niina, Ollanketo. Huomenta kaikille tosiaan. Mä oon Niina Ollanketo ja mä oon graduvaiheessa Tampereen yliopistolla nyt, joten tosiaan gradua tuosta luonnonkuvailutulkkauksesta kuulijoiden näkökulmasta. Ja siihen on tehnyt semmoisen äänitteen, joka on niin kuin, tai silleen, että äänitteenä voi kuunnella semmoisen kuvailutulkatun luontoretken. Ja sen lisäksi ollaan toteutettu luonto-oppaan kanssa kuvailutulkattu luontoretki livenä Vantaalla, Vantaan aikuisopiston kautta. Siinä on aika paljon kylläkin keskitytty sen luonnon kuvailemiseen enemmän kuin liikkumisen, niin tosi hienoa, että Sari on täällä kanssa sitten kertomassa sitä liikkumispuolesta enemmän. Kyllä, katsotaan miten ne toisiinsa suhtautuvat ja yhdistyvät ja milloin kutakin ikään kuin on hyvä käyttää. Kiitos teille esittelyistä. Elisa ja Heidi, tai oliko jommallakummalla teistä, että ei, kamera ei toimi, mutta jos toimii, niin olisi kiva, jos paneelin aikana pidetäänkö kamerat päällä vaikka koko ajan. Ja nyt voisi ajatella, että se paneeli ikään kuin on alkanut, vaikka mulla tässä tämä, niin kuin sanoin, alustus onkin ensin, mutta hyvä, nyt näkyy Elisan kuva. Joo, kiitos. Me tuossa ollaan aiemmissa webinaareissa itse asiassa esitelty itsemme myös kuvailemalla. Ja mä voin lyhyesti vaikka kuvailla meidät, kun nyt se unohtui tuossa esittelyn aikana. Eli Maijalla on pitkät tummanruskeat hiukset ponihännällä ja otsatukka ja ohuet metallisankaiset pyöreämuotoiset silmälasit, jotka on kullan sävyiset ja päällä vaaleanpunainen kauluspaita, kuulokkeet korvilla ja tausta on tuolla tavalla sumennettu, siellä näkyy ikkunan kehyksiä ja jotakin kasveja. Sitten Elisalla on mintuvihreä trikoopaita ehkäpä päällä, pitkähihainen ja tummanruskea polkkatukka. Ja kuulokkeet myöskin päällä ja päässä. Ja sitten taustalla seinällä jotakin, ehkä Elisa haluaa itse kertoa, onko se jotakin käsitöitä, tuommoisia pitkiä, kapeita, suorakaiteen muotoisia ylhäältä alas roikkuvia. Niin kuin, onko ne makrameetöitä ehkäpä tai jotain siihen? On kyllä. No niin, mustia tai tummanruskeita. Ja sitten Sari on Sarilla on vaaleat, lyhyehköt tai polkkahiukset ehkäpä tuonne vähän taaksepäin suittuna, niin ei näe. Polkkatukka on joo, selvä, kiitos. Ja tällainen vaalean sinistä tai sinistä ja violettia väriä sisältävä tällainen trikoopaita myöskin, jossa on, toi onkin vaikea kuvailla. Siinä on tätä batiikkikuviota, eikö niin? Eli sellaista vähän niin kuin liukuvärjettyä kuviota. Ja herkkä pieni kaulakoru kaulassa ja Sarin taustalla näkyy astiakaappi, puuvärinen astiakaappi ja sitten pari taulua ja verhoa. Ja Niinalla on sitten punaisen ruskeat pitkät hiukset ja kuulokkeet myös päässä ja tämmöinen ystävällinen hymy kasvoilla ja taustalla näkyy kaikenlaista. En ehkä rupea kuvailemaan, mutta olisiko siellä parvisänkyä ja myöskin seinällä jotakin esineitä. Ja keltainen paita näyttäisi, sitruunan keltainen paita olevan päällä. Että tämmöinen porukka meillä on tänään. Noin, mutta mennään
sitten eteenpäin, kun tosiaan me ollaan aikaisemmissa webinaarissa huomattu, että asia on niin paljon, että hädintuskin ehtii tässä kaikki käydä läpi. Mä aloitan lyhyesti tosiaan määrittelemällä sitä, tai jollain tavalla määrittelemällä meille kaikille yhteisesti, mitä ympäristöllä tarkoitetaan. Tässä mulla on Tilastokeskuksesta itse asiassa haettu tai saatu löydetty käsite, jossa määritellään seuraavasti. Ympäristökäsitteellä tarkoitetaan niitä fyysisiä, sosiaalisia ja kulttuuritekijöitä, jotka kuuluvat luontoon tai rakennettuun ympäristöön ja joiden kanssa ihminen on vuorovaikutuksessa. Ympäristö nähdään ennen kaikkea ihmisen elinympäristönä, jonka tilaan ja laatuun ihmisen toiminta vaikuttaa myönteisesti tai kielteisesti. Ja tässä sanon vielä sen, että Skalvoilla on nyt aika paljon verkkosivujen osoitteita, joita mä en tässä esityksen tai tässä puheessa niin kerro, mutta me laitamme ne sitten sen videon yhteyteen näkyviin, jolloin voi sitten nähdä ja vierailla näillä verkkosivuilla, jos niin haluaa. No sitten tilaa. Tällä kalvolla mulla on nyt tämmöinen toisenlainen hahmotelma tilasta tai oikeastaan ympäristöstä niin kuin tilallisuuden kautta. Tämä on yhdenlainen ympyrä tai oikeastaan kehädiagrammi, jossa on siis neljä kehää, ympyrämuotoista kehää ja niin kuin sisin kehä on lähitila, seuraava kehä on vuorovaikutustila, kolmas kehä on paikka ja neljäs ja uloin kehä on sitten olen nimennyt sen kaukotilaksi. En keksinyt parempaa termiä sille, mutta tämä kuvaa ikään kuin myöskin sitä, että me ollaan ympäristössä, jossa meillä on ikään kuin erilaisia tai eri asteisesti mahdollisuus kokea se ympäristö ja eri aistein ennen kaikkea myös. Eli meillä on lähitila, joka on tässä meidän jokaisen kosketusetäisyydellä. Sitten meillä on vuorovaikutustila, jota voisi ajatella tuon äskeisen määritelmän mukaan siksi sosiaaliseksi tilaksi. Me toimitaan muiden ihmisten kanssa, meillä on erilaisia mahdollisuuksia myöskin aistia tätä vuorovaikutusta ihmisten tai meidän lähiympäristön kanssa. Me pystytään koskemaan, mutta ennen kaikkea ihmisten kanssa tietysti me ollaan puheella, yhteydessä, äänillä, hajuilla, kuulolla ylipäätään. Sitten me voisimme ajatella, että meillä on siitä vielä laajennus, on tämä paikka, missä me ollaan, tämä fyysinen ympäristö, missä mekin kukin nyt olemme, tai itse asiassa nykypäivänä myös virtuaalinen ympäristö, missä me kukin olemme. Ja se taas on laajennus tästä vuorovaikutustilasta sinänsä, että siinä on jo näkö ikään kuin tärkeä, se, tai oikeastaan ehkä kuulokin, eli se, että me ollaan niin kaukana, tai me hahmotetaan siinä tilassa myös niin kaukana olevia asioita, että me ei pystytä niitä koskemaan, mutta me pystytään saamaan niistä tietoa kuulemalla tai näkemällä. Ja sitten on oikeastaan viimeisenä tai niin kuin uloimpana kehänä tämä kaukotila tai jollain tavalla se etäisin tila, jossa me ei itse olla niin kuin tuossa paikassa, jos me ajatellaan, että me ollaan jossain paikassa itse, mutta tämä kaukotila voisi olla vielä siitä niin kuin laajempi, eli se on joku sellainen tila, mitä me pystytään näkemään, ehkä kuulemaankin, mutta me ei olla itse osa sitä tilaa. Et tällaista me voitaisiin niin kuin hahmotella sitä, että mitä kaikkea se ympäristö meille niin kuin on. Ja mä sanon tähän väliin nyt näitä tästä meidän kyselytutkimuksesta mielenkiintoisia niin kuin kokemuksia, mielenkiintoisia esimerkkejä siitä, minkälaisia eri asioita on kuvailtu ihmisille, näille vastaajille, jotka vastasivat meidän kyselyyn, ja nyt voi jokainen miettiä, että miten ne näihin eri tiloihin sijoittuu. Eli siellä on ollut esimerkkejä, mitä on kuvailtu asuntoja, kun etsin uutta kotia, opetusharjoittelussa oppilaiden toimintaa, liikkumistaidon ohjaaja on kuvailu erilaisia ulko- ja sisätiloja, on kuvailtu valokuvia sukutapaamisissa, on kuvailtu millaisissa ryhmissä ihmiset keskustelevat, näkymiä rakennuksista, kaupassa tuotteita, sukkaparin löytäminen, tahrat vaatteissa, terveydenhuollossa toimenpidevälineitä, seminaaria, kokoustilanteita ja materiaaleja, sosiaalisen median sisältöä, kirjojen kansia, kauneuskilpailuja ja erilaisia reittejä.
Ja nyt ainakin itse niin kuin pystyn aika helposti hahmottamaan sen, että ihan kaikille näiden tilojen osa-alueille kuvailua niin kuin pystyy sijoittamaan tai kuvailua liittyy. Ja kuulen kohta teidän panelistien esimerkkejä ja kokemuksia myös näistä mielellään. Hetken vielä tätä alustusosuutta. Tällä kalvolla mulla on ympäristön saavutettavuus, esteettömyys ja kuvailutulkkaus aiheena. Monestihan varmasti meille ja teille kaikille on tuttua tämä termi esteettömyys. Ja ennen kaikkea, kun puhutaan ympäristön tilojen saavutettavuudesta, niin usein sillä viitataan, tai sillä tarkoitetaan ehkä juuri esteettömyyttä. Eli sitä, että meillä on monimuotoisesti toimiva ympäristö. Meillä on mahdollisuus eri tavoin liikkua turvallisesti siinä ympäristössä, liikkua toiminnallisesti, eli päästä siihen haluamaan ne paikkaan tai kulkea haluamaan reittiä siinä ympäristössä. Ja monimuotoisesti toimiva ympäristö tarkoittaa esimerkiksi juuri rakennettua ympäristöä, sen esteettömyyttä, mutta myös laitteiden esteettömyyttä. Eli että meillä on mahdollisuus käyttää itse asiassa erilaisia tiloja tai erilaisia laitteita, erilaisia tuotteita eri aistein, jolloin meillä on vaikkapa opasteita, jotka on kuulo- ja tuntoaisteen saatavissa. Tämä esteettömyysmääritelmän esimerkit olivat tuolta Näkövammaisten liiton verkkosivuilta. No, sitten on tämä kysymys, onko sosiaalinen ympäristö saavutettava, jos me äsken määriteltiin se ympäristö siis fyysisenä, sosiaalisena tilana, niin sosiaalinen ympäristö olisi sitä, että ne ihmiset, joiden kanssa olemme tekemisissä, ja tämä määritelmä on Pedanetin sivuilta. Esteettömyyttähän meillä säädetään laissa, ja se on ikään kuin sitä kautta ympäristöt, niin kuin tietyt tilat, rakennettu ympäristö, rakennukset on tehtävä esteettömiksi lain mukaan. Mutta miten sitten on sosiaalinen ympäristö ja se ja juuri nämä eri tilat, mitä tuossa äsken kuvasin? Missä määrin ne ovat itse asiassa tällä hetkellä saavutettavia ja missä määrin niitä pitäisi tulla, tarvii tehdä enemmän saavutettaviksi, niin sitä tässä paneelissa käydään läpi. Ja sitten on kysymys, että tarvitaanko kuvailutulkkausta, jos ympäristö on esteetön muuten. Eli jos ikään kuin liikkuminen on mahdollista siinä tilassa, niin tarvitaanko sitten kuvailutulkkausta. No ehkä näistä meidän tämän mainitsemistani kyselyn vastausten esimerkkeistä jo kävi ilmi, että kuvailua itse asiassa tarvitaan ja hyvin paljon. Mutta jos aloitetaan nyt sitten paneelikeskustelu itse asiassa näillä kysymyksillä, mä kysyisinkin vaikkapa meidän käyttäjäedustajilta ensin, että tarvitaanko sitä kuvailutulkkausta, jos ympäristö on esteetön? Jos esteettömyys ajatellaan nyt tosiaan määritelmällisesti niin, että se on ympäristössä on ikään kuin mahdollista tulla toimeen, mahdollista liikkua, mahdollista käyttää laitteita, niin tarvitaanko sen lisäksi kuvailutulkkausta? Haluaako kumpi teistä, Heidi ja Elisa, vai Elisa aloittaa? No mä mietin, että se on varmaan aika tilannesidonnaista sille, että mitä niillä pitää saavuttaa, että jos vaikka menee johonkin huoneeseen tai isoon tilaan ja saa hirveän määrän kuvailutulkkausta, niin silti jos siihen ei mene tutustumaan, niin sitten ei välttämättä osaa liikkua siellä sen ison sanallisen informaatiomäärän avulla, mutta sitten jos niin kuin harjoittelee itse liikkumaan vaikka 2 kilometrin reittiä, niin kyllähän siinäkin tarvii sitä eräänlaista kuvailutulkkausta, mikä on sitten liikkumistaidon ohjaus. Että vaikka et sitten seuraat sitä reunaa ja siitä kohdasta, kun tulee, niin käännyt vasemmalle ja sitten tulee sellainen risteys, niin tarvitaan. Mutta että miten paljon ja missä tilanteissa, niin siinäpä kysymys. Ja se, että mikä tekee ympäristöstä esteettömän. Että mulle vaikka esimerkiksi se, että olen harjoitellut sen reitin etukäteen tai että mulla on siellä opas mukana. Tai jos se on kovin pieni tila, niin joku huone, niin sitten varmaan vaan riittää, että sanoo, että missä joku asia on. Ja tuossakin kuvasit hyvin sitä, että ehkä niin kuin se lähtee
lähtee paljon siitä, että, jos, että siihen pääsee myös itse tutustumaan, jolloin se kuvailu, ikään kuin sanallinen kuvailu tulee sitten sen oman niin kuin kokemuksen tueksi, jolloin se oppiminen on vahvempaa, kun siinä kuitenkin itse toimii myös samalla siinä tilassa. Se niin. Tulee ikään kuin tutummaksi. Kyllä. Joo. Mitäs Heidillä? Tarvitaanko kuvailutulkkausta, jos ympäristö on esteetön, jos siinä pystyy muuten ikään kuin liikkumaan, niin mitä sanot tähän? Kyllä mun mielestä jossain määrin tarvitaan, että se tila tulee tutuksi, ja jotta siellä on mahdollisuus sitten toimia itsenäisesti, että jos on täysin vieras tila tai reitti, niin ei ilman kuvailutulkkausta tai reittiohjausta, niin ei siitä tuu sitten ihan täysin esteetön ennen kuin se on niin kuin kuvailtu kautta ohjattu ja läpikäyty, että mitä on missäkin. Mm. Tullaanko siinä kenties just tähän niin kuin siihen tilallisuuden eri ulottuvuuksiin, että sitä kuvailutulkkausta tarvitaan, osaatteko te eritellä, mihin juuri tarvitaanko sitä nimenomaan semmoisen niin kuin etäisyyksien ja tavallaan eri elementtien hahmottamiseen siinä tilassa, mihin itse ei välttämättä sillä hetkellä ole kosketuspintaa, vai osaatteko eritellä? No ehkä, se... juuri, niin, ehkä juuri näin, että jos sä oot siinä tilassa tai reitissä, niin se mitä sulla siinä just siinä fyysisessä kentässä on, niin minkä sä tunnet, niin ei välttämättä niinku riitä, että kyllä se sitten rupeaa tulemaan sinne niille muille niinku osa-alueille se tarve enemmän, jotta niinku se tila tai reitti hahmottuu. Entäs tarvitteko, tai varmasti myöskin niinku, kuvailuhan auttaa hahmottamaan jotakin äänien lähteitä esimerkiksi, tai mistä joku ääni tulee tai johtuu. Onko tällaista? No joo, kyllä sillä lailla, että sen äänen lähteen tietysti kuulee, vaikka että se tulee nyt vasemmalta tai oikealta tai edestä tai takaa, mutta sitten välttämättä se ääni ei ole sellainen, minkä tunnistaa, että mikä se on tai minkä se aiheuttaa. Niin silloin tietysti myös se tieto tulee tärkeäksi, että mikä se sitten on, mikä sen äänen aiheuttaa. Voi kysyä, että mikä toi oikein oli. Mutta sitten jos sen sijaan sanoo vaikka, että nyt sulla tulee pyörä takaa, niin sitten oletan, että mun pitää tehdä asialle jotain. Mä ajattelen, mihin mä siirryn. Niin. Ei tarvi siirtyä mihinkään, kun se vaan tulee takaa. Aha, niin just. Semmoistakin. Kyllä. No entäs tämä toinen kysymys, minkä olen laittanut tähän, että onko sosiaalinen ympäristö saavutettava, jos ajatellaan ehkä tämä vuorovaikutustila, minkä äsken mainitsin, ja sitten se sosiaalinen ympäristö, ihmiset, joiden kanssa olemme tekemisissä, niin mitä sanoisit tällä hetkellä teidän kokemuksienne perusteella? Onko se saavutettava? Millä tavalla se on saavutettava, ja toivoisiko siihen jotakin lisää? Sosiaalinen ympäristö. Niin kuin tavallaan se vuorovaikutus ihmisten, toisten ihmisten kanssa. No, mä ajattelen, että se on niin kuin näkövamman ydintä, että se ei ole täysin saavutettavaa tai semmoista samalla tavalla kuin näkevälle henkilölle, että ei niin kuin tiedä kauas jotain ihmistä eikä niin kuin välttämättä pysty tekemään aloitetta muussa kuin semmoisessa tilanteessa, missä se on tarpeeksi lähellä se ihminen jo valmiiksi. Niin sillä tavalla, että osa ihmisistä ei ole olemassa minulle, vaikka minä olen heille ja sitten... Mutta miten tuohon pystyisi vastaa kuvailutulkauksella, sillä että nyt se tulee tuohon sun luokse, niin en tiedä. Se on varmaan kyllä semmoinen ydinkysymys. Mutta onhan sitten sosiaalinen ympäristö niin muuta, että millä se voi tehdä saavutettavammaksi varmasti. Ja että, niin kuin, että kaikki pääsee kaikkiin paikkoihin ja muuta semmoista. Pääsee osallistumaan. Niin. Kyllä. Ja tuntee kuuluvansa joukkoon. Kyllä. Haluatko Heidi lisätä tähän vastauksia? No ei oikeastaan. Mun mielestä Elisa on aika hyvin sen sanoa, mitä mä itsekin ajattelen. Että et se on ihan
mahdottomuus tämmöisessä sosiaalisessa tilanteessa ihan joka asiaa ruveta kuvailutulkkaamaan, että tässä nyt se kävelee tuosta 2 metrin päästä, 5 metrin päästä. Enkä mä tiedä, tulisiko siinä sitten myös jo semmoinen infoähky, jos me saataisiin kaikista siinä ympäristöstä olevista ihmisistä jonkinnäköinen tieto kautta kuvailu, että se voisi mennä liiallisuuksiin, että jaksaisiko sellaista edes kuunnella, tulisiko sellainen olo jo, että he riittää jo, että keskitytään mieluummin siihen, että sitten myös se sokea näkövammainen pääsee kontaktoimaan niiden ihmisten kanssa ja olemaan osallinen. Ei se niinku ratkaise sit niinku sitä, että saa kauheasti tietoa niiden ihmisten ulkonäöstä, jos ei millään lailla pääse heidän kanssaan niinku sitten keskusteluun mukaan. Sitten jotenkin, en tiedä, onko se sosiaalista ympäristöä, mutta on se ehkä vähän, niin kuin että näkee ympäriltä, näkee mitä muut tekee. Niin joskus, kun olin nuorempi, niin sitten me baarissa leikittiin ystäväni kanssa sellaista, että niin kuin otettiin joku tietty henkilö, sovittiin, että minkä tyylinen otetaan, ja sitten se kuvaili vähän aikaa, mitä se henkilö tekee. Sitten sanoi, että nyt mä en kehtaa enää katsoa, koska silloin se ei kuule se henkilö. Ja semmoinen kuvailu on niin kuin parasta, tai semmoista, niin kuin nytkin mua kuvailtiin, että mulla on tummanruskea polkkatukka ja trikoopaita päällä, niin mä voisin olla kuka tahansa, mutta jos mua kuvaltaisi paras ystävä toiselle, mitä mä en ehkä haluaisi kuulla sitä kuvailua, niin sitten tulisi toisenlainen. Niin jotenkin myös se, mitä sanotaan silloin, kun se ei ole semmoista muodollista informaatiota, ja että miten voi mennä toisen luokse sillä tavalla, että se ei ole semmoinen, että no niin, nyt sinä olet hänen luonaan. Se ei ole ihan yksinkertaista, vaikka kohtaamisia silti voi syntyä paljon. Joo, hyvä. Tässä on mielenkiintoisia näkökulmia ja ennen kaikkea varmasti mielenkiintoisia tutkimusaiheita ja ikään kuin selvityksen aiheita ja vaihtoehtoja sille, että miten sen kuvailun voi toteuttaa. Tämä on selkeästikin aihe, jota on syytä selvittää syvällisemmin. Tutkimusta itse en tunne vielä kauheasti siitä, että olisi niin kuin tämmöisiä just nimenomaan ympäristöjä tällaisten sosiaalisten tilanteiden niin kuin näkökulmasta kuvailua tai kuvailutulkkaista tutkittu. Mutta mennään eteenpäin. Nyt on aiheena erilaiset ympäristöt. Ja tällä kalvolla mulla on vasemmalla valokuva ja sen päällä teksti elävät ympäristöt, luonto ja rakennettu. Ja sitten oikealla on verkkosivun linkki ja sen päällä otsikkoteksti virtuaaliympäristöt. Ja tässä valokuvassa on ihan lyhyesti kuvailtuna, niin tällainen, se on siis suorakaiteen muotoinen valokuva, se on alkutalvinen järvimaisema Aulangon näkötornilta. Ja se on, olen itse sen kuvannut tässä viime vuonna. Se on, ehkä siitä voisi sen kuvailla, mikä siinä kiinnittää huomioon, on, että siinä alareunassa, valokuvan alareunaa kehystää tuommoinen valurautainen, takorautainen kaide. Ja se on siis otettu sieltä näkötornin päältä tai semmoisen näköalatasanteen päältä. Ja siinä avautuu tämä, nyt muista mikä järvi siinä on, mutta kuitenkin järvi, jonka päällä on, joka on osittain peittynyt jo tuollaiseen riitteeseen, harmaaseen riitteeseen ja valkoiseen lumeen. Tämä ikään kuin vain ilmentää tämä maisemakuva sitä, että meillä on tosiaan näitä erilaisia, tai tässä nyt on vain yhdenlainen, mutta meillä on erilaisia fyysisiä ympäristöjä ja voivat olla näitä eläviä. Oikeastaan meillä on fyysisiä ja sitten meillä on virtuaalisia ympäristöjä ja niiden alla meillä voi olla erilaisia eläviä ympäristöjä, kuten erilaiset luontomaisemat, luontokohteet tai sitten rakennetun ympäristön kohteet, kaupungit, kulttuuriperintökohteet, nähtävyydet ja niin edelleen. Ja tämä maisemakuva tässä, jonka olen valinnut, niin myöskin sen takia olen sen tähän ottanut, se ilmentää tai havainnollistaa sitä meidän tilan moniulotteisuutta myöskin ja sitä niin kuin mahdollisuuksia havainnoida tilaa. Että tässä, jos me oltaisiin tässä tilassa ja tai itse kukin meistä, niin me voitaisiin havainnoida koskettamalla tätä kaidetta ja tuntea ehkä se
tuulen vire siellä, mikä puhaltaa mahdollisesti järveltä tai tänne niin näköalatasanteelle päin, kuulla ehkä sieltä metsästä kaukaa jotain ääniä. Mutta sitten meillä on myös tämä valtavan laaja niin kun näkymä, mikä on, joka meille avautuu ja joka on oikeastaan nimenomaan ainoastaan näköaistin saavutettavissa niin kun tällaisenaan. No sitten meillä on virtuaaliympäristöt, jossa nykyisin on erityisesti alkaa olla yhä enemmän tarjolla tällaisia 360 astetta videoita tai 3D eli kolmedimensionaalisia esittelyjä, jotka on oikeastaan niin kuin jollain tavalla ne on videoiden ja valokuvien ja niin kuin tämän tilan tai ympäristön sekoituksia. Ja mä voisin tuosta nyt näyttää meille, ottaa auki tämän videolinkin tai tämän verkkosivun linkin ja katsotaan, miten se avautuu. Testasin sitä aiemmin tuossa aamulla ja tämä voi pätkiä nyt tämän yhteyden takia, mutta siis tässä ollaan nyt menossa Mannerheim-museoon Helsingissä ja avaan tuosta sen 3D-esittely, onko tämä nyt video vai oikeastaan tämä on ehkä kuva, 3D-kuvan auki. Ja nyt me ollaan siellä Mannerheim-museon sisällä. Niin mites kuvailutulkit, te ette nyt tietenkään valmistautunut tähän, mutta miten te lähtisitte tämmöistä tilaa niin kuin kuvailemaan? Jos nyt ajatellaan, että me voitaisiin jopa ajatella, että ollaan siinä tilassa, tai vaikka ei oltaisikaan, mutta tämähän ikään kuin tämmöinen kolmiulotteinen kuva antaa meille mahdollisuuden niin kuin kuvitella itsemme siihen tilaan, eikö niin? No, jos miten, minä Sari, kun sinä olet varmaan näissä käynyt hyvinkin paljon tämän tyyppisissä paikoissa. Joo, eli mä äsken aloitinkin, että mä aloittaisin niin, että me seistään, ollaan tultu ovesta esimerkiksi sisälle, ja tämä huone avautuu pitkänomaisena oikealle päin. Ja mä kertoisin heti, että edessämme on pitkä pöytä. Mä laskisin tuolit, että siihen mahtuu esimerkiksi 16 ihmistä istumaan. Ja sitten kauempana oikealla on toinen pitkä pöytä, johon mahtuu 8 henkeä istumaan esimerkiksi. Ja kuvailisin hiukan, mitä seinillä on, ja ikkunat kertoisin, että päädyssä on ikkuna, siellä on pitkät verhot, ja sitten vastapäisellä seinällä oikealla on ikkuna. Että riippuu, kuinka paljon siellä huoneessa viivyttäisiin, vai onko se vain kurkistus siihen huoneeseen, ja paljonko on aikaa, niin kuinka paljon mä kertoisin sitten yksityiskohtia. Ja tietysti aina henkilöstä myös, että kenelle mä kuvailen, niin mikä häntä kiinnostaa, vai onko ryhmä, niin ryhmän kanssa täytyy sitten toimia niin, että ne kuvailut on aika yleisiä kuitenkin. Mä huomaan kanssa, että mä alan heti miettimään tätä vähän niin kuin me oltaisiin tuolla tilassa sisällä, että mä katson tuossa oikealla olevaa tuommoista jotakin ehkä sermiä, joka on tässä seinän vieressä, jonka vieressä mekin ollaan, mutta vähän tuolla eteenpänä, niin että se saattaisi vaikuttaa just siihen liikkumiseen, jos me oltaisiin tuolla tilassa oikeasti. Mutta sitten mä muistan, että eihän me olla siellä, että tässä kuvaillaankin virtuaalista ympäristöä. Mutta itse asiassa me voidaan mennä siihen. Tässä kuvassa tai tässä kuvapinnassa on tämmöisiä ympyröitä, jotka niin kuin on linkkejä tavallaan, tai joita voi klikata. Ja nyt mä klikkaan yhtä ympyrää, sen pitäisi, niin kuin meidän pitäisi niin kuin siirtyä sen mukana siihen kohtaan, jolloin me ikään kuin voidaan todellakin liikkua tässä tilassa ja jopa valita sitä, mihin me mennään. Eli tämä on sillä tavalla myöskin mallintaa meille sitä tilaa, että me voidaan tehdä. Mutta nyt mä huomaan, että tämä mun kone ei nyt pyöritä tätä kaikkea, että varmaan niin kuin Zoom ja 3D-video tai kuva on liikaa,
liikaa tässä yhteydessä tälle mun yhteydelle, joten se ei taida nyt onnistua, mutta katsotaan, jos halutaan palata tähän esimerkkiin myöhemmin, niin voidaan yrittää. Mä ehkä sanoisin myös vähän tuohon sarjan kuvaukseen lisäisin myöskin, että saattaisin lisätä jotakin tästä tyylistä, että minkä tyylinen tämä huone on, semmoista pientä tulkinnallisuutta jopa, että on niin kuin tyylikäs ja jotenkin tosi klassisella tyylillä sisustettu huone, että on just nämä kattolamput ja ruusuja pöydällä ja valkoiset pöytäliinat esimerkiksi. Kyllä. No miten Heidi ja Elisa, kun olette varmasti museoissa, ja tämähän on siis Mannerheimin kotimuseo, eli tämä on siellä Helsingin keskustan alueella, oliko se nyt Ullanlinnassa, ihan kerrostalo, vanhassa kerrostalossa, ikään kuin hänen kotiinsa tehty, hänen kotinsa on museoitu, niin oletteko ehkä käyneet täällä jopa? Ja, en okei. Mutta jos olette museoissa käynyt, niin miten te lähdette tällaista ympäristöä ikään kuin lähestymään tai selvittämään siinä olevia asioita? Ja minkälaista kuvailua te juuri tällaisissa ympäristöissä ehkäpä toivotte tai käytätte? No, museossahan on tietysti varmaan jonkun verran aikaa siinä, mutta jos vaan niin kurkistaisi siihen huoneeseen, niin sitten varmaan, jos olisi itse paikan päällä, niin sitten mä luulen, että kuulisi sen, että minkä kokoinen se on. Ja no, mä näkisin, että missä on ikkuna. Mutta jos pitäisi sanoa pari lausetta, niin voisi sanoa vaikka, että tämä on luultavasti Herra Mannerheimin makuuhuone. Ja täällä on tämmöistä ja tämmöistä sisältöä, niin kuin sen ehkä ensin. Ja sitten, joo, sen ensin ainakin. Sitten voisi mennä tutustumaan niihin, jos sinne saa koskea johonkin. Kyllä. Ja nyt itse asiassa tämä 3D-kuva toimii, eli nyt mä liikun täällä tässä pitkässä käytävämatossa tämmöisiä renkaita painamalla, niin täällä pääsee liikkumaan, ja nyt me ollaan täällä lyhyemmällä päätyseinällä, jossa on oikeastaan kaksi iso ikkuna ja kaksi, molemmin puolin tämmöiset tietynlaiset astiakaapit tai vitriinit oikeastaan, ja niissä on kaikenlaisia hopea astioita ja posliiniastioita. Nyt me nähdään ikkunaa tuossa ja pystyykö kääntymään. Tällä pystyy myös kääntymään. Näin. Näettekö te Heidi tai Elisa tästä kuvasta nyt mitään? Ei, mä en näe sillä tavalla. Mä näen vaan valoa oikeastaan. Entäs Heidi? No, mä en näe yhtään mitään, koska en näe edes valoa. Okei, just. No niin, selvä. Ei, joo. Niinpä. No niin. Mutta tosiaan tällainen, tämä hyvin meille hahmottaa ehkä sitä, mun mielestä sitä tilassa liikkumista, että me voidaan tosiaan siellä itsenäisesti tai porukassa muiden kanssa tehdä niitä valintoja siitä, että mihin me mennään, mitä me siellä oikeastaan tehdään, tietysti tietyin rajoituksin, että museossa ei voi kaikkialle koskea, mutta periaatteessa me voidaan niin kuin sitä meidän huomiota kiinnittää siellä aika vapaasti ja vaihdellen eri asioihin. Ja me viimeksi tässä videoiden kuvailutulkkauswebinaarissa keskusteltiin, ja on oikeastaan keskusteltu kaikissa näissä webinaarissa siitä, että miten se huomion kiinnittäminen on niin kuin se kuvailutulkkaukselle se ydin, että mitä me siitä kaikesta visuaalisuudesta valitaan ja kuka sen valinnan tekee. Tietysti se on, pyritään siihen, että se on sitä kuvailutulkkauksen käyttäjää yksilöä palvelevaa, mutta jos näin ei ole, että meillä on vaikka iso yleisö, niin kuin vaikka videoissa, jossa me ei edes tunneta sitä meidän yleisöä, kun se on tuolla kaikkien nähtävillä, niin miten me sitä huomiota kiinnitetään niin sanotusti oikein. Ja ympäristöt on ehkä se kaikista laajin alue kuvailtavaksi, koska siinä on kaikista niin kuin avoimimpaa ja dynaamisimpaa se huomion kiinnittämisen mahdollisuus. Et sinänsä se voi jopa ajatella, että se on,
se on sitä haastavinta aluetta kaikista kuvailutulkkauksen kohteista. Toisaalta sitten mennään siihenkin tässä keskustelussa vielä, että toisaalta itse asiassa ihan kohta, siinä auttaa se, että jos me ollaan itse osa sitä ympäristöä, niin me myöskin eri toisten aistien ja niin kuin monien aistien kautta pystytään havainnoimaan sitä itsenäisesti, jolloin se kuvailutulkkaus tulee. Kuvailutulkkaus ei ole ainoa keino saada informaatiota siitä kohteesta, vaan siinä on mukana nämä muut aistit, ja se kuvailutulkkaus tulee ikään kuin sen tueksi tai niiden tueksi. Hyvä, nyt mä yritän päästä tästä ympäristöstä pois ja jatkaa mun esitystä. Pieni hetki. Noin. Tämä onkin hyvä oppi myöskin tämmöisiin Zoom-ympäristöihin ja webinaareihin, että 3D-kuvan pyörittäminen voi olla raskasta. Pieni hetki vielä. Tuolta yritän etsiä noi kalvoni näkyviin tuohon, niin päästään jatkamaan. Me nyt näköjään juututtiin Mannerheim-museoon. Jos me jumitetaan nyt tässä hetki, niin mä Niina voisin myöskin kertoa tässä, kun mä unohdin tuossa esittelyssä, että mähän siis olen käynyt näitä Tampereen yliopiston kuvailutulkkauskursseja, mitä siellä on järjestetty pari vuotta sitten ensimmäisen, ja me tosiaan tehtiin semmoinen museokierros kuvailutulkattuna tuonne Työväenmuseoverstaalle, ja se oli, siitä tykättiin tosi paljon, ja täällä on Pia von Essen myöskin mukana, joka oli myös siinä kuvailutulkkina. Ja täytyy kyllä sanoa, että se liikkuminen oli siinä haastavinta, koska sitä ei käsitelty siellä kurssilla mitenkään. Ja sitten osalla osallistujista oli kyllä omat avustajat mukana, mutta aika moni oli myös ilman avustajia. Ja sitten kun meitä oli kuitenkin ehkä 8-12 kuulijaa ja lisäksi me kuvailutulkit, niin se oli aika iso ryhmä siellä kaikkien museon tavaroiden ympärillä jotenkin saa liikkumaan, ja sitten kun kaikki katsoo vielä eri suuntiin ja tälleen, niin sitten tosi hankalaa jotenkin sanoa mitään yhtenäisiä ohjeita sitten kuvailutulkkina, että okei, nyt siirrytään oikealle tai vasemmalle, tai jotta jos kaikki on ihan eri päin, niin tästä olisi kyllä mielenkiintoista kans keskustella lisää. Onko Maija vielä täällä meidän seurassa? Maija taisi kadota kokonaan. No voisin sanoa, nopean kommentin, että jotenkin kuulostaa ihan sille hauskalta semmoiselta joltain sketsiltä, että on 10 näkövammaista henkilöä, joista kukaan ei ehkä näe eikä pidä mistään kiinni sille, että ne on eri päin ja sanotaan, että siirrytään oikealle ja mitkä kaikki tavarat sitten siirtyy siinä mukana, mutta mä luulen, että oikeasti silloin kun liikutaan vierassa ympäristössä ja jos ei näe kunnolla, niin sitten se on varmaan niin kuin kosketus, minkä perusteella liikkuu muiden mukana eteenpäin, että ottaa sit vaikka letkassa kiinni toisistaan tai muusta.
että museossa ehkä liikkuisin opastettuna ja sitten niissä paikoissa, missä pitää oppia itse se reitti, tai jos on joku pienhuone semmoinen, niin sitten voisi liikkua ilman opastusta. Joo, tuo letka onkin hyvä idea, että sitten oltaisiin kaikki jotenkin samoin päin ja sitten kaikilla olisi jotakin, minkä perusteella liikkua. Siellä yritettiin sitten tehdä silleen välillä, että puhuttiin jostakin suunnasta, että tulkaa ääntä kohti, mutta sitten kun niitä tavaroitakin on siellä ympäriinsä, niin sitten jollakin saattaa olla ihan eri este kuin jollakin toisella. Niin, ja ihmiset liikkuu eri tahtiin sitten, jos eivät näe toisiaan, niin se on kyllä haastavaa varmasti. Mutta se teidän kierros siellä museossa, niin se oli opettavainen. Sä muistat vieläkin, minkälaista se on. Eli sä osaat välttää sellaiset tilanteet etukäteen. Sä et ota 10 henkilöä sellaista ryhmää, jossa olet vain yksin siellä näkevänä. Et silloin sä pyrit jakamaan, että otetaan ensin 4, tulkaa jonossa perässä ja sitten seuraavat 4 ja niin edelleen. Joo. Niin sillä viisiin sitä pystyy sitten niin kuin saamaan ryhmän läpi. Joo, tuokin on hyvä tekniikka. Ja tosi opettavainen kierros kyllä oli todellakin. Joo, joo. Oliko teillä YouTube-video siitä? Mä oon jonkun semmoisen Tampereen jutun katsonut, missä käsiteltiin tämmöistä. Se oli Näkövammaisteatteri Sokkelon sivuilla on ainakin joku video, jossa tuo meidän opettaja Anne Ketola kuvailee, muistaakseni ehkä Vapriikissa eikä Verstaalla. Joo, meidän kierroksesta ei valitettavasti ollut videota, okay, ei me oltaisi ehkä vielä uskallettu tehdä, kun se oli vasta se ensimmäinen kurssi. Niinpä. Joo, mä oon jotain sellaista katsonut ja mä pyrin katsomaan paljon kaikkia tämmöisiä, jotta mä opin itse myös. Sanotaan näin, että toisten virheistä oppii myös. Totta. Se mun, ja omista virheistä. Se mun luontoäänite on kyllä YouTubessa. Löytyy ihan kuvalla tulkattu luontoretki nimellä, muistaakseni. Voin vaikka laittaa tuonne chattiinkin se. Jonkun sellaisen mä oon kuunnellut. Onko se missä sä puhut, että istutte tukille? Joo. Joo, se oli hämmentävä kohta, sen mä muistan, että okay. Kun tukki on pystyssä ja istumat ei, ei ne voi olla tukkeja, ne täytyy olla pöllejä, minkä päällä porukka istuu. Joo, ja, siinä kyllä joo. Oli tilaa virheillekin, kun testailin kaikenlaista. Joo, mutta se oli mukava juttu kyllä, että ihan varmasti näkövammaisille antoi tosi paljon. Joo, mutta tosi hyvä kuulla myöskin palautetta nyt tälleen näkevänkin ihmisen suunnalta, että mitä outoa siellä oli. Joo, sä pyysit silloin palautetta niistä, mutta mä en tainnut sit koskaan kirjoittaa, koska jotenkin mulla oli käsitys, että sä haluat enemmän näkövammaisten palautetta kuin näkevien. Joo, niin se kyllä olikin, mutta kyllä tälleen epämuodollisesti on hyvä saada palautetta edelleen. Joo, mutta nyt me ollaan saatu Maija mukaan. No niin, hei vaan. Hyvä, että täällä on aktiivinen keskustelu. Ilmeisesti jatkunut, joo, pahoittelen tuosta äskeisestä. Selvästi tämä virtuaalinen ympäristö oli nyt liikaa tälle tässä vaiheessa, mutta jatketaan. Eli tässä on nyt vielä nämä meidän paneelikeskustelun aiheet, nämä 7 kysymystä, jotka alussa kävin läpi. Me ollaan jo keskusteltu ja oikeastaan alustanutkin olen siitä, mitä kaikkia se ympäristön käsitteeseen sisältyy. Niin nyt mennään sitten seuraavaan aiheeseen, jossa päästään pohtimaan sitä, miten se kuvailutulkkaus täydentää omaa aistikokemusta. Ja tätä ollaan jo vähän sivuttu, mutta panelistit, voitte kohta ehkä kertoa omista kokemuksistanne siitä, että minkälaisia joko kokemuksia teillä itsellänne on käyttäjänä tai sitten kuvailutulkkina tästä asiasta, että miten se kuvailutulkkaus tulee ikään kuin tämän oman aistikokemuksen tueksi siellä ympäristön havainnoinnissa ja tulkitsemisessa. Että jos niin kuin ajatellaan, että ympäristön havainnointi ja tulkinta tapahtuu tosiaan lähtökohtaisesti itsestä käsin, eikö niin, me ollaan aina jossain ympäristössä ja
kiinnitetään siinä oleviin asioihin huomiota tai ei kiinnitetä, ja meitä kiinnostaa siinä eri asiat. Toisaalta me päästään itse tutkimaan eri aistein tätä ympäristöä ja saamaan sitä kautta tietoa, mutta toisaalta se on myös välitettyä. Ja sitten tässä on tämä esimerkki, sitaatti itse asiassa tuolta Kaisa Penttilän sokkotaito.fi-verkkosivuilta. Minusta tämä on hyvä kuvaus siitä museokokemuksen, nyt jos otetaan vaikka tämä museoympäristö esimerkkinä, niin siitä, sen moniaistisuudesta. Mä luen tämän sitaatin. Astun näyttelyyn, kaikuvaan tilaan, jossa ilmastointi hurisee ja vierailijat kahisevat hienokseltaan. Toiveikkaina odotan, että täällä olisi jotakin lainausmerkissä katseltavaa myös minulle. Nuorempi lapseni säntäilee sinne tänne ja yrittää kertoa minulle näkemänsä. Kolmannen vitriinin kohdalla vaistoan kyllästymistä ja armahdan perheeni ja pyydän heitä jättämään minut tämän vitriinin vierelle tuolille odottelemaan, jotta voivat käydä omaa tahtia näyttelyn läpi. Ymmärrän, että jatkuva kuvailu hidastaa heitä ja pidemmän päälle on rasittavaa. Perheeni äänet etääntyvät, silitän ajatuksissani vitriiniä. Oi, miten hieno ja sileä vitriini. Kylmää lasia ja varmasti sen sisällä on jotakin nähtävää. Kohdallani tämä näyttely oli tässä. Nyt vain rauhassa odottelen ja kuulostelen. Ja sitten tämä kuvaus jatkuu, ja siinä kerrotaan myös tästä vaihtoehto vitriinille hankkeesta, jossa on tehty museoita moniaistisesti saavutettaviksi, ennen kaikkea tällaisten kolmiulotteisten mallinnusten kautta. No, nyt mä kysyisin panelistit teiltä tosiaan näistä teidän kokemuksista, ja aloitetaan käyttäjistä, Elisasta ja Heidistä, että miten, kun te menette johonkin tilaan, saatte valita vaikka jonkun esimerkin, mitä haluatte käyttää, niin miten te aistitte sitä tilaa, miten te lähdette niin kuin tutustumaan tai ylipäätään saamaan tietoa ja kokemuksia siitä tilasta? No jotenkin, jos vaikka siirryn museosta johonkin kadulla, että jos olisi vaikka ulkomailla tai jossain, no joo, vaikka ulkomailla, koska siellä on aina vähän erilaista, niin varmaan sitä, että kulkiessaan jotenkin sitä havainnoi muita ihmisiä ja ääniä ja tuoksuja ja muita fiiliksiä. Ja sitten tosiaan sit siihen täydennyksenä voi tulla vaikka, että täällä on sellaisia rakennuksia, että vaikka yleisilmä on semmoinen, että on korkeita rakennuksia ja paljon rakennustöitä, että karua ja niin kuin pilvenpiirtäjiä tekeillä, mutta kaikki on remontin vallassa tai sitten joku romanttinen vanha kaupunki vanhoinen rakennuksineen tai että tuossa on tuommoinen suihkulähde, missä ihmiset ottaa kuvia keskenään ja semmoisia, että se ehkä, niin kuin museo on ehkä semmoinen paikka, missä sitä sanallista kuvailua tuleekin ihan niin paljon, että siinä varmaan molemmat saa vähän skarpata, että ottaa sitä sanallista informaatiota ja antaa sitä. Että mulle ainakin sopii se, että mitä paremmin voi tehdä itse, ja sitten välillä tulee sitä kuvailua. Niin sellainen. Hyvä, kiitos. Miten Heidi, sinä koet tilaa tai ympäristöä? No kyllä se on, että sitä ensin kuuntelee niitä ääniä, tuoksuja, mitä siinä ympäristössä on, että siitä lähtee muodostaa sitä käsitystä, että onko minkälaisia kaikuja on, minkälaisia tuoksuja on, että jos vaikka olet jollain puutaloalueella, jollain missä on vanhoja puutaloja, niin se pystyy sieltä tuoksu, se vanha puutalo, siinä on oma tuoksunsa, ja sitten pikkuhiljaa alkaa tulla niitä kysymyksiä mieleen, että hei, että minkäs väriseksi tämä on maalattu, tai että jotenkin se kuvailu, tuo tulkkaus ja se asioiden lisäinformaation saaminen niin perustuu aika paljon sitten siihen, että höpisee tämä puhe täällä, että se niinku on vuorovaikutteista se, että mä voin kysellä ja mulle kerrotaan, ja se myös antaa sille, joka mulle on kuvailu tulkkaamassa asioita, niin vähän informaatiota siitä, että mikä mua kiinnostaa, etenkin jos se kuvailutulkki on henkilö, jota mä en tunne, joka ei tiedä mun kiinnostuksen kohteista, niin mun mielestä siinä myös sit se vuorovaikutus.
moniulotteisuus tulee aika tärkeäksi osaksi sitä tilaajien ja muiden hahmottamisen mahdollistamiseen. Et tietysti asia on sitten eri, jos ollaan ison ryhmän kanssa ja se kuvailutulkaus on yleisluonteisempaa, niin sitten jos se informaatiokin on sen mukaista, että itse tykkään liikkua, jos menen museoon, niin hyvinkin pienissä ryhmissä, että se on aika kaoottista, sit, kun siellä on se 15 näkövammasta ja osalla avustajaa ja osalla ei, ja jollakin koira ja jollakin ei, niin sitten yrittää siellä luovia, musta tuntuu, että kaikille aika kaoottista, itse nautin kyllä paljon enemmän siitä, että se tehdään niin kuin pienessä ryhmässä. Ja se myös auttaa mun mielestä sen tilan hahmottamisessa ja niiden asioiden niin kuin aistimisessa, kun se ei tehdä siitä kaoottista. Kyllä. Hyvä. Tässä tosiaan tuli näitä aisteja mainituksi. Kuulo, hajut, itse asiassa hyvinkin tärkeä, mitä ei välttämättä näkevänä niinkään osaa edes ajatella, että mitä kaikkea sen hajunkin hajuaistin kautta saa, ja sitten tietysti tuntoaisti, jos tätä lähitilaa koetaan. Kysyn vielä teiltä ennen kuin kuvailutulkit saatte kertoa kokemuksistanne, mutta teiltä käyttäjiltä, että ketkä teille kuvailutulkkaa? Ketkä henkilöt? No tuossa kun tuli nuo listat, että mitä kaikkea on kuvailutulkattu, niin mä ajattelin, että onpa kattava lista, vautsi. Että... Joo, tämä ei ollut muuten yhdeltä henkilöltä, mutta siis eri henkilöt olivat kertoneet näitä, joo. Joo, no ihan mahtavaa. Jotenkin kun se tulee siinä niin muun ohessa, niin sitten varmaan kaikki läheiset ihmiset tavalla tai toisella ihan vähän välillä. Kyllä. Vaikka jotain valokuvaa tai että no nyt toi kuski teki tuolla tavalla tai semmoista. Että sitten parhaimmillaan se voi olla, no siitä voi tulla niin kuin museo- ja ryhmäopastetut kierrokset on varmaan yksi asia, mutta sitten muuten toisaalta se voi olla niin kuin vaikka uudenkin ihmisen kanssa semmoinen yksi keskustelun aihe sille vähän, että nyt oli tollaista ja että täällä on tämmöistä. Joo. Semmoinenkin. Joo, samalla ajatuksilla itse lisään sen, että mä käytän aika paljon... tai avustajilla käytän aika paljon kuvailutulkkausta, eli koska mä teen paljon käsitöitä, niin sitten niistä otetaan tuotekuvia, niin mulle kuvaillaan ne kuvat, jotta mä myös itse tiedän, että minkälainen se tuotekuva on. Tai jos mä liikun paljon luonnossa ja haluan mun blogiin laittaa valokuvia, niistä kohteista, missä mä oon ollut, niin mä tarvin kuvailun niistä kuvista, että mä tiedän, mitä kuvia mä sinne sitten haluan niin kuin lisätä. Että mulla sillä puolella niin kuin avustajien kuvailutulkkaus on aika iso osa sitä työtä, mutta toki myös sitten tavallaan kuka tahansa voi kuvailla tulkata jonkin verran, että kun retkillä on, niin kuka nyt siellä retkellä mun kanssa on, niin kyllähän se sitten sieltä kuvailee niitä maisemia. Että kyllä. On niin vähän päivittäin sen asian kanssa niin tekemisissä eri ihmisten kanssa, kenen kanssa on tekemisissä. Kyllä. Ja itse asiassa tähän jatkona niin voidaan todeta, että kuvailuhan on niin kuin kielellinen kuvailu, se on ihan kelle tahansa meistä aika arkipäiväistä, että me kuvaillaan asioita kuka tahansa arjessa, joko suullisesti tai kirjallisesti, kun me kerrotaan jostain asiasta. Niin. Ja se on niin kuin kielen yksi perusfunktio, on kuvaileminen, niin kuin taisin jossain webinaarissa sen jo mainitakin. No mites kuvailutulkit, te ootteko saanut tämän tyyppistä palautetta tai miten oletteko kehittänyt ja varsinkin nyt Sari, kun olet kokeneempi, niin omaa kuvailutulkkausta sitä, niitä strategioita, kun mainitsit, että sulla on strategioita eri tilanteisiin, niin tähän suuntaan, että se olisi enemmän tämmöinen täydentävä resurssi. No sanotaan näin, että en mä nyt tietoisesti ole erilaisia strategioita luonut eri paikkoihin itselleni. Mutta varmasti mulla on oma tapani, jota mä
niin kuin käytän joka paikassa. Kaupunkialueella, kun kuljetaan esimerkiksi kaupungissa jalkakäytävillä, niin siellä tietysti mä välillä kuvailen, minkälaisia taloja on. Mä saatan kertoa, että tuolla on kahvila, onpa siinä kauniit ikkunat, siellä on hienot tuolit ja pöydät ulkona, ja sitten mennään eteenpäin. Et mä poimin sieltä semmoisia asioita, joita mä voisin kuvitella, että tämä näkövammainen haluaisi myös tietää, että mitä siellä on. Mä saatan kertoa jotain yksityiskohtia talon seinistä, materiaaleista. Jos kävellään jossakin vanhojen talojen alueella, niin puutarhojen, jos ne on omakotitaloja, puutarhojen kauneudesta ja mitä siellä kasvaa ja minkä värisiä taloja ja mitä materiaalia ja niin edelleen. Mutta mulle myös hyvin tärkeää on siinä samalla huolehtia näkövammaisen turvallisesta kulkemisesta. Ja sitten taas niin kun sisätiloissa, niin siellä mä kerron tietysti, minkälainen huone on, riippuu paikasta. Museot äsken jo käsiteltiin, mutta esimerkiksi jos mä opastan näkövammaisen hotellihuoneeseen, niin mä pikaisesti kerron, minkä mallinen huone ja missä on sänky ja pöytä ja tuoli ja mistä löytyy vessa. Ja saatan kertoa sitten, että minkä näköinen näkymä ikkunasta on. Mm. Että katson, että tavallaan kun katsoo ikkunasta ulos, niin näkyykö toisen talon seinää vai näkyykö puisto. Mm. Kyllä. Hyvä, siinä tulikin monia ikään kuin ohjenuoria tähän ympäristön kuvailuun. Mä vaihdan seuraavaan kalvoon. Niinakin voit kohta kertoa omista kokemuksista tai siitä, että miten tämän opinnäytetyössäsi, kun siihen olet kerännyt materiaalia tai vaikkapa tutustunut tutkimuskirjallisuuteen, niin miten siellä tämä asia ilmenee. Mutta mulla on tässä tällä kalvolla nyt Riitta Lahtisen ja Russ Palmerin ja Merja Lahtisen kirjasta tällainen yksi kuvio. Tämmöinen yhdenlainen puudiagrammi, jossa on keskellä isompi laatikko, tai iso laatikko ja vähän tummempi kuin nuo muut, ja siinä lukee kuvailua kielen ja menetelmien mukaan, ja siitä lähtee kolme viivaa laatikkoa ylös ja kolme viivaa laatikkoa alas, ja näissä haaroissa on sitten nämä eri niin kuin menetelmät kerrottu tai jaoteltu, eli siellä on kielellinen kuvailu, puhe, viittominen, kirjallinen, ääni, äänikuvailu, äänimaisema, äännelmä, keholle, piirtäminen, liike, esine. Sitten alhaalla on kohteen tutkiminen, haptiikka, kohteen malli, pienoismalli, esine, kuva, kohokuva. Ja viimeisenä tekninen tuki, GPS, navigaattori ja matkapuhelin. Eli tässä on minusta aika hyvin jaoteltu tätä kuvailun. Oikeastaan nyt, jos vaihdetaan termiin kuvailu, niin sen eri niin kuin menetelmiä ja sitä kielellisyyden ikään kuin roolia siinä. Että me voidaan niin kuin lyhyesti, jos mä hahmottelen tämän aihealueen taas määritelmällisesti, niin me tyypillisesti ajatellaan, että kuvailutulkkaus on se kielellinen kuvailu. Ja sitten taas kuvailu on näinkin laaja, että sitä voi tehdä millä aistilla melkeinpä tahansa ja myöskin teknisesti. Ja nykyään jopa tekoälyn kautta sitä kuvailua saadaan ja voidaan tuottaa. Mites Niina, sun kokemuksen mukaan tai sitten siihen opinnäytetyötä tehdessä, niin nämä kuvailun eri menetelmät juuri nimenomaan luonnon kuvailussa tai kuvailutulkkauksessa, niin ilmeneekö ne siellä? Onko näitä tutkittu tai mitä näistä tiedetään? Osaatko sanoa? Luonnon kuvailutulkkauksestahan ylipäätään on ihan tosi vähän, niin kuin lähes olemattomasti mitään tietoa tai ohjeistuksia, ja sen takia mä oon just halunnut siihen keskittyäkin. Ja tuo moniaistisuus, mitä tuli aikaisemmin tuossa esillekin, niin se on kyllä ollut tosi hieno juttu jotenkin toteuttaa siinä luonnon kuvailutulkkauksessa. Siellä live-retkellä meillä oli semmoisia kohtia, joissa just tunnusteltiin niin kuin jotakin kuusen oksaa vaikka, ja sitten luonto-opas pystyi kertomaan siitä vähän enemmän kuin ehkä mitä yleensä kuulisi tai tietäisi,
jossakin niin kuin itekseen kulkiessa. Ja sitten meillä oli yksi semmoinen pienen pieni lahottaja sieni, joka kasvaa yksittäisestä männyn neulasesta. Niin sitä pystyi silleen, niin kuin, että me sen oppaan kanssa kerättiin niitä tarpeeksi sieltä, että kaikki sai semmoisen oman niin kuin kädelle. Ja sitten sitä pystyi tunnistelemaan tunnustelemaan, että minkä muotoinen ja kokoinen se on sen jälkeen, kun mä olin kuvaillut sen jo, että minkä muotoinen ja kokoinen ja värinen se on muutenkin. Ja sitten sä pystyi myöskin haistelemaan, että siinä on semmoinen kaalimainen tuoksu. Ja sitten sitä pystyi myöskin maistamaan, että se ei ole myrkyllinen tai että se kannatti kyllä sylkiä pois sitten sen jälkeen, mutta kun se luonto-opas oli siinä niin kuin ohjaamassa sitä myöskin, niin sitten saatiin just tolleen eri aisteja siihen mukaan. Ja sitten yksi osallistuja, jolla on semmoinen niin kuin tosi rajoittunut näkö, että näkee silleen vaan tietyn pisteen omassa näkökentässä, niin se kertoi, että se oli tosi hyvä kohta, koska siinä niin kuin kerrottiin niin tarkkaan, että minkä näköinen se on ja missä kohtaa se on, että sitten se pystyi katsomaan sitä pienen pientä sientä, jota se ei olisi muuten koskaan huomannut. Ja sama sitten yhdellä kallioisella kohdalla me pysähdyttiin niin kuin koskettelemaan jäkäliä, ja sitten pystyi siinä samalla kertomaan just, että tämä jäkälä on tämän ja tämän värinen ja tämän muotoinen, ja sitten pystyi samalla niin kuin koskettamaan sitä, niin siitä osallistujat kyllä tykkäsi tosi paljon, että pääsee just itse käyttämään niitä aisteja, mitkä on käytössä. Ja sehän on niin kuin, tai mä näen sen mun tehtävänä myöskin, että se kuvailu nimenomaan tukee niitä aisteja, jotka on jo käytössä, että just sitten jos tulee jotakin ääniä jostakin, niin kerrotaan, että mistä ne on, mutta sitten myöskin, jos voi käyttää just näitä hajuaisteja ja kosketusta, niin sitten mahdollisuuksien mukaan käytetään niitä mahdollisimman paljon. Kyllä. Hyviä esimerkkejä. Haluaisiko Aatu sieltä yleisöstä, siellä on varmaan taas vilkasta keskustelua, niin ottaa nyt vai haluatko hetken koota niitä ja otat kohta? No täällä on vilkaista keskustelua, mutta siinä ehkä ei ole niin suoraan kysymyksiä. Okay. On ollut. Mutta täällä on yksi, on Sinikka Huusela kysyy tällaista ihan liikkumisesta, että kumpi on teidän mielestä parempi kuvaltaessa? Että tässä oikealla, vasemmalla vai sitten kello 2 sitä ja sitä teidän mielestä, että ehkä ylipäätään, että millaisen merkitys sillä teille kuvailussa on nyt, jos ajatellaan, että tämä ei kumminkaan varsinaisesti ole, jos ajatellaan nyt tämä elämyksellisyyttä myös, niin että niin kuin missä tarkalleen se asia on. No joo, kiitos, hyvä kysymys. Kyllä, kellotaulu on mun mielestä aika hyvä. Joo. Onko Elisa, sulla jotain mieltymyksiä tai eroa sille, jos milloin käytetään oikeata ja vasenta ja edessä ja takana ja milloin kellotaulua vai voiko niitä niinku käyttää kumpaa vaan tai ainakin sen verran, että jos opastetaan liikkumisessa tai pitää löytää joku tavara, niin silloin on parempi kello 2 kuin että etuoikealla, vaikka että kello 2-3 metrin päässä. Joo, se on tarkempi, eikö niin? Heidi, ole hyvä. Joo, mun mielestä molemmat on hyviä ja käyttökelpoisia tapoja ilmaista niitä suuntia. Et ehkä se vähän riippuu tilanteesta ja asiasta, että just esimerkiksi tuo kello 2 ja etuoikea, niin se etuoikea saattaa olla vähän semmoinen epämääräisempi, että se kello 2 niinku tarkentaa sitä suuntaa. Mutta kyllä, sitten taas jossain tilanteessa, niin jos on selkeästi vasen oikein, niin ne on myös kyllä ihan mun mielestä käyttökelpoisia. Ehkä sillä kellotaululla sitten vähän hieno säädetään sitä suuntaa, missä se jokin asia on. Niinpä. Hyvä. Mennään sitten eteenpäin. Meillä oli se kysymys, tai on se kysymys, että mitä kaikkea ympäristöstä on hyvä kuvailla. Niin kuin ollaan jo tähän astisesta keskustelusta pystytty varmasti jokainen tulkitsemaan ja havaitsemaan sen, että sitä on ehkä vaikea
määrittää yhtä yhtenäistä sääntöä tai yhtä yhtenäistä ohjeistusta, se riippuu niin tilanteesta. Mutta jos otetaan nyt vaikkapa tämmöinen maisemankuvailu, niin tässä on jälleen tämä valokuva täältä aulangolta, niin mikä tällaisessa vaikka näkymässä, joka on, voidaan ajatella, että tämä on niin kuin tämmöinen ehkä, mitä me näkevät, tällaisista niin kuin jollain tavalla arvostetaan, että tällaisista paikoistahan me juuri otetaan näitä valokuvia ja sitten me ihaillaan näitä maisemia, niin mikä teille näkövammaisille käyttäjille tai osallistujille tällaisissa tilanteissa on, niin kuin, mikä teitä kiinnostaa, vaikkapa jos ajatellaan maisemaa? Okei, no nyt on vaikea sanoa ehkä, kun ei tiedä siitä kuvasta, mutta ehkä niin kuin ensisijaisesti se, että nyt tässä on tämmöinen tosi hieno maisema, jossa on jotain, ja että tämä on semmoinen, mistä yleensä otetaan kuvia, niin ehkä se ensisijaisesti on ihan kiva informaatio, ainakin jos on niin kuin vapaa-ajalla liikkumassa, että tässä on nyt niin kuin poikkeuksellisen hieno maisema. Joo, ja sä mainitsit tuossa tuon tosi hieno, ja et sä, ajatteletko sä, että kun meillä on taas sit joskus näitä kuvailutulkausohjeita, joissa ikään kuin ohjeistetaan siihen, että pysytään neutraalina ja annetaan sen kuulijan itse tehdä tulkinta siitä, onko se hieno vai onko se mahtava, niin kuin arvottaa se tavallaan, niin sä kuitenkin tykkäät, että käytetään tämmöisiä kuvailevia adjektiiveja tai arvottavia adjektiiveja. Totta, se on ehkä niin kuin riippuu siitä ympäristöstä, että sillä voi olla arvo, että sanoo tosi hieno ja sitten niin kuin silloin, jos ollaan vapaa-ajalla jonkun kaverin kanssa liikkumistilanteessa, mutta sitten jos se on joku virallinen kuvateksti tai joku, niin sitten se tosi hieno on liian subjektiivinen käsite. Just niin. No mites me näkevät ja te kuvailutulkit, mikä tällaisessa maisemassa meitä kiehtoo, miksi me otetaan näitä kuvia näistä, mikä siinä on se juju, osaatteko purkaa sanoiksi? Tuo on hyvä kysymys, ja mä oon miettinyt tuota kans, koska tässä mun kyselyssä, kun mä oon kysynyt, että mitkä on ollut niin miellyttävimpiä kuvailutulkkauksia niistä kohteista, mitä mä oon siinä äänitteessä kuvaillut, niin nuo laajat maisemat on ollut suosituimpia keskimäärin. Ja mä oon miettinyt, että onko siinä vähän semmoistakin ehkä, että kun niitä ei pysty silleen tunnustelemaan tai aistimaan muilla aisteilla samalla tavalla kuin jotain rahkasammalta tai suopursua, että niissä semmoisissa pienemmissä yksityiskohdissa niin nämä on ehkä saavutettavampia silleen muillakin aisteilla. Ja sitten ehkä siis kyllähän me näkevätkin tykätään näistä laajoista maisemista. Onko siinä sitten joku semmoinen, että jotenkin tuntee itsensä tarpeeksi pieneksi niiden rinnalla. Niin. Kiitos. Mitä Sari sanoo tähän? Sanoisin näin, että kun mennään korkealle, niin silloinhan näkövammainenkin tietysti kapuaa, jos mennään torniin, niin ylös. Niin mä uskon, että näkövammaiselle on tärkeää saada tosiaan tietää, että kuinka korkealla hän nyt on, kuinka paljon täältä näkyy. Ja tästä kuvasta esimerkiksi, niin mä toisin kyllä julki sen, että me ollaan niin korkealla, että meidän alapuolella on puiden latvoja. Ja toki tuossa on lähempänäkin mänty näkyy, että siellä on rinne, että me ei olla ihan kaikkien puiden yläpuolella. Ja tosiaan sen avaruuden toisin julki se, että näkyy järvi ja saari ja sen takana vielä järveä ja sitten tulee metsää ja tämä kaikki metsä häviää sinne usvaan, että horisonttia ei näy enää. Ja tällä tavalla niin kun mä pyrkisin tuomaan sen paikan tunnun sanallisesti esille. Niin, tuossa hyvin kuvasit sitä avaruudellisuuden tuntua, just tätä, että miten se ihminen itse asiassa tässäkin sijoittuu siihen ympäristöön ja mikä se on se henkeä salpaava efekti ehkä tai tunne,
kun tullaan tämmöiseen paikkaan. Et siinä ollaan et sitten, niin kuin, tosiaan ikään kuin metsän yläpuolella tai sen ympäröivän maiseman yläpuolella. Et sitten taas kun kuljetaan metsässä sisällä poluilla, niin siellä mä pyrin kertomaan, minkälainen metsä meillä on ympärillä. Onko kuiva mäntykangas, nyt on synkkää kuusikkoa. Tämän pienen metsäalueen takana, siellä on näköjään hakkuu aukea. Se on ihan vesakkoitunut ja tällä tavalla niin kun mä luon sit siitä ympäristöstä yleistä kuvaa. Mm. Plus sitten, jos on erikoisia puita, vanha paksu puu, käydään kokeilemassa, saako edes kädet rungon ympärille. Ja, kelo, se on kiertynyt jo näin hyvin ja sitä pystyy tunnustelemaan. Ja tällä tavalla luo mielikuvaa siitä ympäristöstä. Joo, ja tuossa kuvasitkin sitä, mikä onkin tämmöinen, voisi sanoa, aika lailla nyrkkisäännöksi muodostunut yleisohjeeksi, että yleisestä yksityiskohtiin. Että me jollain tavalla, kun me ihmisetkin, kun me tätä on niin kuin tutkittu havaintopsykologisesti ja sillä alueella, että me ihmisetkin ikään kuin kartoitetaan ympäristöämme niin, että me kiinnitetään, jollain tavalla niin kuin luokitellaan se ympäristö ensin jonkinlaiseksi, kuten vaikka synkkä kuusimetsä tai näin poispäin, ja sitten vasta mennään niihin, sitten vasta itse asiassa aletaan havainnoida siellä niitä yksityiskohtia. Niin tämä systeemi ikään kuin vastaa siihen luontaiseen tapaan hahmottaa ympäristöä. Miltä tässä se teille käy? Anteeksi. Joo, sano vaan. Tässä tullaan myös vähän siihen, että tuo synkkä esimerkiksi, niin sekin on vähän tulkinnallista, mutta Elisalla oli tosi hyvä jotenkin jaottelu, että silloin kun se on semmoinen epämuodollinen tilanne, niin ehkä silloin on ok käyttää just tulkinnallisuutta, mutta sitten ehkä virallisessa tulkkauksessa tai kuvailussa niin ei välttämättä olisi niin kiva. Että mä oon huomannut siinä omassa tutkimuksessa kanssa, että tämmöisestä tulkinnallisuudesta sekä tykätään että ei tykätä niin kuin aika vahvastikin, että siellä mä käytin aika lailla välillä semmoisia niin kuin arvottaviakin adjektiiveja, niin kuin vaikka ihana, niin joidenkin mielestä se oli aika ärsyttävää jopa, että sitten ei välttämättä tiedä, että minkä takia se on niin ihana, että sitten jotenkin se pitää ainakin kuvailla, että mikä siinä sitten on niin hienoa, ja ehkä mieluummin käyttää jotakin, just niin kuin vaikka synkkä, niin se kuvailee myöskin enemmän, entä sitten joku tommoinen niin kuin vaan arvottava. Kyllä. Ja näitä mahdollisuuksia sillä janalla, sillä kielen, vaikka adjektiivien janalla on paljon, että me tuossa yhdessä webinaarissa käsiteltiin värejä ja niiden kuvailua, miten monta erilaista tapaa itse asiassa on kuvailla värejä, niin tässä varmasti adjektiiveissa on sama asia, että siellä on niin kuin ne täysin pelkästään arvottavat, sitten on ehkä arvottavat, mutta myös kuvailevat, ja sitten on ne oikeastaan, no ehkä on sellaisiakin saanut adjektiiveja, jotka vaan ikään kuin kuvailee, mutta niitä on ehkä vähemmän, koska adjektiivit on aina niin kuin jollain tavalla, ne valikoi siitä jonkun tietynlaisen näkökulman sille asialle, mitä kuvaillaan. Voisinko mä käyttää välissä yhden? Kyllä. Joo, eli täällä on pari kommenttia tullut, vähän mistä olet äsken puhunut, täällä Pia von Essen huomautti siitä, kun tässä kuvassahan nyt on tämä maisemakuva, niin että pelkän näkymän kuvailu on käytännössä hänen mielestään niin kuin sama kuin kuvan kuvailu. Et nimenomaan, kuten tässä on tullut esille, että kuvailu tulkkienkin puolesta just se, että ympäristön kuvailussa on tärkeää se paikan päällä oleminen, kaiken keskellä oleminen ja siihen, että mitä siinä voi tehdä, mitä voi tutkia. Ja tässähän, kuten just Niina ja Sari puhuu tästä, että miten niin kuin opastetaan löytämään uusia juttuja, kokeilemaan vaikka sitä puun rungon ympäristöä tai sammalta ja tällaisia. Mä nyt hieman tässä jatkoin siis ajatusta siitä, mitä Pia sanoi. Mutta musta olikin tämä erottelu hyvä, että tavallaan se on niin eri asia itse asiassa puhua tästä niin kuin aulangon näkötornin näkymän kuvailusta kuin sitten siitä, mitä tapahtuu metsäpolulla. Ja tähän sitten Riitta Lahtinen kommentoi, muistutti myös siitä, että tavallaan tämä puhuu tästä kauneuden kokemuksesta, että siitä, miten visuaalinen haptinen kauneus voi olla hyvin erilaisia. Ja tästä mua kiinnostaisi kysyä myös, miten teillä
Elisa ja Heidi, niin mikä teille tekee jostakin luonnon elementistä kiinnostavamman, mitä te haluatte kuulla? Et mä luulen, että ainakin näin niin kuin itse näkevänä ja niin kuin aika visuaalisena ihmisenä, niin on, mua kiinnostaa tietysti paljon erilaiset linnut, jotka on tosi visuaalisesti näyttäviä, mutta onko teille niin kuin tällainen suhde lintuihin jokin sillä tavalla kiinnostava, tai miten erilaiset hyönteiset, tai ylipäätään se, että onko jossain sitten koivu vai haapa. Osaatteko te sanallistaa sitä, että mikä sen vaikuttaa teidän siihen, että mikä on teistä kiinnostavaa tuossa, ja mistä se johtuu? Haluatko Heidi luontoihmisenä ensin vastata? No mä voin tässä välissä tämmöisen täytekommentin varmaan, kun jotenkin tuntuu, ettei taas ihan heti vastausta löydy, mutta ehkä riippuu, että mikä sillä hetkellä varastaa huomion. Että jotenkin, jos ei ole erityismielenkiinnon kohdetta jo valmiiksi, niin sitten jotenkin tarkemmin jostain tietystä. Ja sitten, että tajuaako niin kuin vaikka kysellä, että miltä eri linnut näyttää, vai sitten se vaan on niin kuin tullut jostain, että mulle on kuvailtu sitä, ja sitä on tullut matkan varrella, ja sitten tajuaa silleen, että ai niin, enhän mä tiennyt, että miltä nyt vaikka mustarastas tarkalleen näyttää. Ja muistanko sen sitten vielä huomenna? Kyllä huomenna muistan, mutta jos on hirveästi eri kasveja, lajeja, niin sitten sanallinen kuvailu on tosi eri asia. Se on niin kuin kiva, mutta kuin sitten se, että sen näkee tai että jonkun, no kaikkia kasveja on vähän vaikea erottaa toisistaan, mutta kyllä vaikka voi kukaan ja leskelehde ehdottaa, niin se erottaa, niin semmoinen niin kuin itse näkeminen tai tunnustelu tai tekeminen jää paremmin mieleen kuin sanallinen kuvailu, mutta silti semmoiset jotenkin tunnelmapalat ehkä jää mieleen siitä kuvailusta. Niin. Jos ennen kuin Heidi sanoi, tässä vaan lyhyt kommentti, että niin, sit toisaalta onko sitten kuitenkin niin, että se tulkitsevampi, tunteisiin menevämpi kuvailu jää sitten paremmin mieleen. No, tätäkin ehkä olisi syytä tutkia, mutta Heidi, haluatko tähän Aatun kysymykseen nyt vastata? Joo, eli itse olen lintuharrastaja, niin kun tallennan linnun ääniä, niin sit se kiinnostus tietysti lintuja kohtaan on erityisen niin kun paljon. Ja sitten kun luonnossa liikutaan ja kuulee jonkun linnun laulavan, jota sitten itse tuntee sen äänen tai ei, niin sitten tulee sit se tiedon jano, että minkäs näköinen lintu se on, mitä se lintu tekee tai ja sitten tässä tullaan sit siihen, että aina ei aina muista sitä, että ei se näkeväkään välttämättä näe, että mitä se pikkulintu siellä juuri näin ja pomppii, että kyllä. Siinä vähän tullaan niinku lähemmäksi toisiamme siinä. Kyllä. Näkeväkin on sen äänikokemuksen varassa. Ja kasvien puolessa taas sitten tuoksut on yksi sellainen, että hei, täällä tuoksuu nyt jokin, mikä se voisi olla, jos ei itse tunnista sitä tuoksua, niin kiinnostaa tai herää se kiinnostus, että hei, miltähän se nyt sitten tuntuu se kasvi, kun se tuoksuu nyt tuolta ja tuolta. Ja sama sitten se tunto, että jos sä kävelet vaikka, no nyt mä olin just Muoniossa, niin käveli sellaista punttaa tai sellaista niin kuin kuivassa maastossa ja sitten piti pysyä vessareitillä niin kuin polulla, niin se oli hyvä tuntomerkki niin kuin jalkojen alla, että miltä se kuulosti ja miltä se tuntui, että sä pysyit siellä polulla. Ja sitten heräsi tietysti mielenkiinto siitä, että no miltäs tämä niin kuin näyttää tämä, että kun täällä ei olekaan niin kuin ruohoa, joka on niinku vihreä, että miltä tämä näyttää, tämä tämmöinen Lapin maasto. Ne kysymykset, niitä vaan rupeaa putkahtelemaan sitten niiden muiden aistien kokemusten niinku pohjalta. Kyllä. Ehkä mä ajattelen vielä, että just kuvailu, vaikka siitä jääkin niin kuin vaihtelevan verran mieleen eri tilanteissa, niin sillä on myös yleissivistävä merkitys. Ja ehkä myös sillä, että
että minkä voi jonkun mielestä ajatella olevan niin kuin henkeä salpaava maisema. Mm. Ja ne on subjektiivisia kokemuksia, mutta varmaan myös vähän just yleisiä. Mm. Niin sekin on myös vähän hyvä se tunnepitoinen kuvailu jossain tilanteessa sen takia. Niinpä. Ja varmaan tämä on yksi syy, miksi näitä tämmöisiä näkötorneja ja muita on rakennettu vuosisatoja jo, että me ollaan hakeuduttu tämmöisiin, me ihmiset, meillä se on jotenkin tunteisiin vetoavaa tämän tyyppiset paikat ja maisemat. Hyvä, mutta mennäänpä eteenpäin sitten. Seuraavana kysymyksenä meillä olisi tämä, että onko kuvailijan tehtävä auttaa liikkumisessa vai välittää elämyksiä? Tätä me ollaan jo pikkusen sivuttu tässä. Ja mulla on näitä tavallaan tarkentavia kysymyksiä tai asioita tähän liittyen on, että jos me ajatellaan yleisesti, niin kuvailutulkkaushan keskittyy, siis kuvailutulkkaus, jos ajatellaan sitä niin kuin nyt tämmöisenä tietyn tyyppisenä palveluna, tietyn tyyppisenä kielellisenä kuvailuina, niin se keskittyy välittämään siitä ympäristöstä ehkä tämmöistä informatiivis-esteettistä tietoa. Eli juuri miltä joku näyttää, mitä jossain paikassa on ja niin poispäin. No toisaalta sitten esimerkiksi museoiden äänioppaissa, joissa on sitä kuvailutulkkausta, niin niissä on myös, niihin sisältyy usein myös liikkumisohjeita. Niin kysymyksiä sitten tähän liittyen on, että millainen on ideaali yhdistelmä liikkumisohjeita ja kuvailua. Ja sitten tämä toinen kysymys, nyt jos ajatellaan liikkumisohjeista, niin on nämä sanakartat. Niin mitä eroa on sitten sanakartalla ja kuvailutulkkauksella? Sanakartoissa on tyypillisesti osoitteita, ilmansuuntia, pituuksia, värejä, muotoja. Se ikään kuin sanakartta kuvailee jonkin kohteen sijainnin ensinnäkin jossakin ympäristössä ja sitten siellä kohteessa sisällä sitä, että miten eri osa-alueet siitä kohteesta suhteutuu toisiinsa ja miten siellä liikutaan ja näin poispäin. Sitä voidaan nyt pohtia ja sitten vielä, että miten sanakarttaa käytetään verrattuna vaikkapa kuvailutulkkauksen käyttöön. Ja sitten vielä yksi kysymys on, että sanakartassa juuri tai vaikkapa kuvailutulkkauksessakin, että onko teksti vai äänimuoto parempi. Mistäs me alettaisiin purkaa? Mitäs te käyttäjät sanotte tästä? Ajatellaan nyt vaikkapa, jos me ajatellaan vaikka, että liikkuminen ja siihen on saatavilla sanakarttoja verrattuna sitten kuvailutulkkaukseen, niin mikä olisi ideaali yhdistelmä näitä? Vai riittääkö jossain tilanteissa sanakartta ja jossain tilanteissa sitten tarvitsisi myös sitä kuvailutulkkausta? Mä ajattelen, joo, sano Heidi ensin. Mä ajattelen sillä lailla, että reittiä opeteltaessa ehkä ensiksi on se sanakartta. Ja sitten kun se alkaa olla hallinnassa se reitti, niin sitten sinne alkaisi tulla sitä vähän sitä kuvailutulkkausta. Et ensiksi on hyvä tietää ne suuntaviivat, voiko niin sanoa, että niin kuin mihin ollaan menossa, ja sitten sen jälkeen sitten sitä tietoa voidaan ruveta täydentää sillä kuvailutulkkauksella. Koska siihen sanakarttaan tulee liikaa informaatiota ja siihen tulee ihan liian pitkiä lauseita, oli se nyt sitten kirjoitettuna tai kuunneltuna, niin se kyllä sitten jo rupeaa sen reitin hahmottamisen keskittymiseen niin kun vaikuttamaan häiritsevästi. Kuinka paljon tällaisia sanakarttoja tällä hetkellä on? Kuinka tyytyväisiä olette niiden niin kun saatavuuteen? No, itse olen käyttänyt itse asiassa lopulta aika vähän sanakarttoja, että mä en tiedä kuinka paljon niitä on. Onhan niitä onneksi olemassa ja niistä varmasti on apua. Itse taas olen liikkunut, niin en ole just sellaisissa ympäristöissä liikkunut ihan hirveästi, missä on valmiita sanakarttoja. No, mun käsitys on. Joo, aika vähän. Joo. Joo, että olisi aika vähän ja että sit jos on joku yleisluontoinen sanakartta vaikka Itäkeskuksen metroasemasta kokonaan, niin sitten että sen löytää sieltä just sen, mihin itse on menossa, jos ei tunne sitä ennalta. Että jos menisi johonkin paikkaan, missä
pitää löytää joku tietty reitti, niin sitten, ettei mene sekaisin kaikesta idästä ja lännestä ja miten päin itse on, niin kun ei näe sitä ympäristöä, niin sitten se sanakartta pitäisi ehkä todellakin ainakin mulle olla vaan siitä omasta reitistä. Ja sitten kuvailu siihen verrattuna on sitten semmoista nice to know-osastoa. Voihan se niin kuin laittaa, että tämä metroasema on monessa kerroksessa ja tässä on näin ja näin monta uloskäyntiä. Ja sitten, että niin kuin tietää, miten isossa kompleksissa sitä liikkukaan. Ja kyllä, mun mielestä tekstimuoto on parempi, koska sitä pystyy selaamaan siltä kohdalta, kun tarvii. Tästä voi olla eri mielipiteitä. Senkin mukaan, mitä tekniikkaa käyttää parhaiten. Kyllä. Mutta juuri toi on yksi sen tekstimuodon niin kuin etuja, että sitä voi ikään kuin vapaammin, joustavammin käyttää siis niin kuin yksilö itse. Eli siellä voi sitä silmäillä ja selailla siten, kuten haluaa. Mä laitan tähän Kalvolle vielä näkyviin nyt tuommoisen katkelman yhdestä sanakartasta, joka on Helsingin kaupungin museon sanakartasta. Ja näitä löytyy ainakin tuolta Helsingin ja Uudenmaan näkövammaisten niin kuin tuottamana, oliko tämä nyt näkövammaisten liiton sivuilta, näille päädyin, kun googlaa sanakartta, niin niitä löytää. Ja varsinkin niin kuin Helsingin kohteista näitä on muun muassa tämä Itäkeskuksen metroasema ja nyt sitten tässä kaupungin museon sanakartassa. Ja tässä on katkelma museon saapumisesta. Mä en nyt sitä lue, mutta mitä te kuvailutulkit sanotte näiden eroista? Olisiko syytä jollain tavalla niin kuin ne roolit määritellä selkeästi? Että sanakartat ja liikkumisen ohjaus, mikä me tiedetään, että tänä päivänäkin sitä, se on niin kuin omanlaisensa asiantuntemuksen alue, niin se ja kuvailutulkaus on kaksi eri roolia, eri tehtävää. Minä pitäisin ne kyllä niin kuin tosiaan erillään. Sanakartat on sanakarttoja ja kaikki tämmöiset, jotka tavallaan opastaa, että osaa kulkea paikasta toiseen niin kuin näkövammainen ilman avustajaa. Ne on omansa, että sitten kuvailutulkkaus, paikkojen kuvailu olisi erikseen. Koska mä käsitän kuvailutulkkauksen niin, että silloin kerrotaan enemmän, miltä paikan päällä näyttää erikoisia yksityiskohtia ja kaikki tämmöiset niin kuin mielenkiintoiset jutut, mitä nyt voi vaan keksiä, mitä haluaisi kuvailla. Ja mä uskon, että kaikki tämmöinen tosiaan, niin kuin Elisäkin tuossa sanoi, niin häiritsee sitä, että osaa paikasta toiseen paikkaan kulkea sen sanakartan avulla. Joo, ja musta ne on nykyiselläänkin jo aika erillään, että just vaikka meidän kursseilla niin ei ole ollut mitään liikkumisen avustamisesta, vaikka ehkä olisi ollut syytäkin. Ja tosiaan niin kuin oliko se Elisa, joka sanoi just, että se kuvailutulkkaus on vähän niin kuin semmoinen nice to know, että se on sitten vähän, että se sanakartta on ehkä just semmoiseen itsekseen pärjäämiseen tärkeämpää, ja sitten se kuvailutulkkaus on enemmän sitä, että tuo on semmoista elämyksellisyyttä siihen. Joo, tässä ollaan mielenkiintoisesti, niin kuin mä jo alussa viittasin siihen, että ympäristön kuvailu ylipäätään ja kuvailutulkkaus on sen vaikein alue, koska siinä ollaan niin tietynlaisilla rajapinnoilla, esimerkiksi tällä että niin, että mikä se, niin kuin jos ajatellaan kuvailutulkkausta yhtenä palveluna, niin se tulee niin kuin osaksi laajempaa sellaista toimintakokonaisuutta, jossa on se toimija itse ja sitten on niin kuin taas tämä liikkuminen ja siihen liittyvät taidot ja sitten taas kuvailutulkkaus tuo siihen tosiaan, niin kuin on sanottu, niin tämmöisen lisäpalvelun. Mutta varmasti on tilanteita ja onkin paljon tilanteita, joissa se on se kuvailutulkkauskin ihan niin kuin ykkösasia ja tärkeä ja olennainen osa sitä. Ehkä siellä yleisössä halutaan tähän kohta myöskin ottaa kantaa, mutta mennään pikkusen eteenpäin. Nyt kysymys siitä, että mitä ohjeistuksia ja materiaaleja jo on ja mitä tarvitaan lisää, niin mä oon tähän listannut muutaman. Eli meillä on näkövammaisten kulttuuripalvelun ohjeet verkossa, jotka on tällä hetkellä itse asiassa vaan siellä vanhoilla verkkosivuilla saatavilla.
Ja siellä nyt ympäristöä, jos ajatellaan, niin ympäristön kuvailutulkkausta aika vähän siihen otetaan kantaa, mutta siellä esimerkiksi teatterin kuvailutulkkauksen kohdalla ohjeistetaan, että toimitettaisiin ennakkomateriaali, jossa olisi mukana sanakartta. No nyt siis jälleen kerran se ei ole sama kuin kuvailutulkkaus, mutta kuitenkin otetaan huomioon tätä niin kuin liikkumisen kuvailua, liikkumisen ohjeistusta tuolla tavalla. Sitten meillä on tämmöinen mahdollisuus englanninkieliseen laajaan ohjeistukseen tutustua tämmöisen AdLab-projektin kautta. Se löytyy, jos vaikka googlaa Pictures Painted in Words, on tämän ohjeistuksen nimi, ja siellä katsotaan kohta itse asiassa vähän tarkemmin, mitä siellä ohjeistetaan ympäristön kuvailusta. No sitten kolmas lähde, mitä voi käyttää, on tämä Riitta Lahtisen ja kumppaneiden aistikuvailukirja, ja myös Riitta Lahtisen artikkeli vuodelta 2010, joka löytyy verkosta. Laitetaan siihenkin sitten se verkkosivu tuonne toiseen kohtaan näkyviin. Niin siellä on musta aika niin kuin, ja tosi kivasti lähdetty palastelemaan just sitä, että on näitä erilaisia kuvailumenetelmiä eri aisteilla, mutta myös erilaisia vuorovaikutteisia menetelmiä ja toiminnallisia menetelmiä, ja miten niitä voi käyttää kuvailussa, moniaistisissa kuvailussa hyödyksi. Ja sitten Riitta Lahtinen ja kumppanit puhuu näistä erilaisista kuvailuista, jota voi myös miettiä ikään kuin sitä kuvailun laajuuden näkökulmasta, että mikä on missäkin tilanteessa tarpeen. Meillä voi olla tätä arkista kuvailua, mitä me kuka tahansa tosiaan tehdään, kun me nimetään joku kohde ja kerrotaan siitä jotain. Sitten meillä on, tai niin kuin Lahtisen heidän mukaansa, meillä on peruskuvailua, jossa annetaan vaikkapa taideteoksesta ne perustiedot ja ehkä tämä yleiskuva, yleissilmäys siihen. Ja sitten mennään yhä tarkempaan. Meillä on tarkkaa kuvailua, jos mennään niihin yksityiskohtiin. Ja sitten on vielä laajennettu kuvailu, jossa ikään kuin tullaan jo tämmöiseen opastustyyppiseen kuvailuun, missä on paitsi se itse asiassa visuaalisen niin kuin tiedon tai tiedon välittäminen, ja sen lisäksi vielä niiden joidenkin taustatietojen kertominen tai jonkun tarinan lisääminen siihen mukaan. Nyt Riitta on siellä yleisössä, niin sä, en tiedä, puhumaan et pysty nyt yleisön joukossa, mutta jos haluat kommentoida näitä, niin voit laittaa sinne jotain kommenttia, mutta tässä niin kuin näitä ohjeistuksia, mitä itse tiedän tällä hetkellä, ja laittakaa yleisöstä ilman muuta lisää vinkkiä sinne chattiin. Mennään pikkusen eteenpäin. Mainitsen yhden tässä välissä, mitä Riitta just sanoi äsken, että keholle kuvailua on avattu myös kirjassa Ahtinen Palmer, kehotarinoita haptiiseilla. Lisää artikkeleja löytyy osoitteesta www.ruspalmer.com. Joo, kiitos. Ruspalmer kahdella S:llä. Kyllä, ja Riitta voi ehkä kommentoida, onko teidän aistikuvailukirjaa vielä saatavilla, mikä sen tilanne on. Mutta se on tosiaan suomenkielinen lähde, että sitten tämä AdLab-projekti on englanninkielinen ja vaatii tietysti sitten sen kielen taitoa, jotta sitä voi hyödyntää. Mutta lisää tästä AdLab-projektista, ja voidaan tästä nyt sitten aloittaa vielä tämä loppuaika tai jatkaa keskustelua. Tässä on siinä tosiaan Pictures Painted in Words-ohjeistuksessa, se painottuu ennen kaikkea elokuvien kuvailutulkkaukseen, mutta siellä on osuus, jossa käsitellään kuvailevia opastuksia tai kuvailevia oppaita, descriptive guides. Ja he ovat hahmotelleet ensinnäkin sitä, että miten tämmöiset kuvailevat oppaat, jotka voi siis olla, se voi olla niin kuin tapahtuu siinä ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa, se voi niin kuin oppaan toimesta esimerkiksi, mutta ne voi myös olla tällaisia tallenteita, valmiiksi tallennettuja opastuksia, niin miten ne eroaa nyt vaikkapa elokuvien tai esitysten kuvailutulkkauksesta. Ja nämä liittyy nyt kaikki siihen, mitä me ollaan tässä puhuttu jo, että miten se ympäristö on niin kuin haastavampi tilanne, avoimempi tilanne sille kuvailutulkkaukselle kuin esimerkiksi elokuva tai muu teksti. Koska elokuva tai muu tällainen niin sanotusti kokonainen teksti on tosiaan rajattu kokonaisuus, jossa on joku tarina usein tai jollain tavalla se teksti ohjaa meidän huomiota tiettyihin elementteihin siinä tekstissä, mutta ympäristö taas on avoin sekä tälle huomion kiinnittämiselle, me voidaan
vapaasti tai vähemmän vapaasti, mutta kuitenkin dynaamisesti, siis muuttuvaisesti kiinnittää meidän huomiota eri asioihin. Ja ympäristö on myös avoin muutoksille, eli siellä voi tapahtua milloin tahansa, mitä tahansa. Teksteissä on tarina, jota seurata ja joka määrittää oleellisen, mutta ympäristössä oleellinen informaatio ja ajan käyttö, tosiaan kuinka paljon kuvailulle esimerkiksi on aikaa, niin määrittyvät vapaammin. Ja elokuvia tai esityksiä katsottaessa yleisö on kiinnittynyt seuraamaan juuri sitä. Jos me ajatellaan, istutaan television ääreen tai istutaan teatterissa tai istutaan elokuvateatterissa, niin me ollaan ikään kuin, meidän huomio on kiinnittynyt siihen. Mutta ympäristössä ihmiset liikkuvat vapaasti tai liikkuvat tosiaan vapaammin ja toimivat itse. No, viimeinen kalvo tulisi nyt ja sitten tästä mielellään sitten panelistien keskustelua jatkamme. Tämä liittyy jälleen, tai tässä jatkan näiden ADLAB-ohjeistuksen läpikäyntiä, mutta tämä liittyy siihen kysymykseen, että miten kuvailla ympäristöä käyttäjälähtöisesti. Eli nyt me varmasti ollaan kaikki samaa mieltä siitä, että aina sitä yksilöä tai pienryhmän toiveita ja tarpeita huomioiden, mutta kun se ei ole mahdollista, niin mitä tehdään silloin? Ja ADLAB-ohjeistus listaa tämmöiset 7 ohjaavaa kysymystä, joiden kautta voi aloittaa sen kuvailun tai kuvailutulkkauksen suunnittelun. Ja ensimmäinen on, että miten se kuvailu tarjotaan, mieti sitä, onko se livenä, siis suorassa vuorovaikutuksessa vai tallenteena. 2, mikä on kuvailtava kohde, onko se maisema, arkkitehtuuria, esineitä, ehkäpä sen esineen käyttöä tai liikkumista tilassa. 3, miten käyttäjä on asemoitu suhteessa kohteeseen, onko käyttäjä itse sisällä tilassa, onko hän lähellä tai kaukana tästä kohteesta, vai onko hän tietyssä suhteessa siihen kohteeseen, niin kuin vaikka tuossa meidän Mannerheim museo 3D-mallinnuksessa, me oltiin siinä tietyssä nurkassa sitä huonetta, ja jolloin se kuvailu on niin kuin hyvä lähteä vaikkapa siitä kohtaa liikkeelle. No, 4, onko kohde rajattu vai avoin, esimerkiksi tietyt objektit tai esineet huoneessa vai kaupunkitila. 5, mitä kohteesta tulee tietää, perustiedot, erityispiirteet ja miten ne muuttuvat ajan myötä vai mitä muuta. 6, mitä käyttäjä tekee kuvailulla, saa yleiskuvan kohteesta, saa tietoa erityispiirteistä, pystyy kulkemaan jotain reittiä, pystyy käyttämään tai tutkimaan esinettä. Ja 7 ja viimeinen, millä tyylillä kuvaillaan, neutraalisti tietoa välittäen, narratiivisesti tarinaa kertoen vai vahvasti tulkiten? Ja ehkä sitä kautta niitä elämyksiä välittäen. Niin mitäpä vaikka kuvailutulkit sanotte näistä ohjeistuksista? Auttaako nämä meitä ja millä tavalla tai teitä? Millä tavalla nämä auttaisivat teitä tekemään päätöksiä siinä, että minkälaisen kuvailutulkkauksen rakentaa? No, hyviä ohjeita. Näin kun sä luit niitä, niin mä itse mietin, että no, tällä perusteella mä lähden aina tekemään kuvailutulkkausta, että nämä on ihan tuttuja asioita. Et on, kyllä. Et livekuvaukset kuvailut tietysti on sillä tavalla, että silloin ei pysty etukäteen niin kuin, ottamaan tietoa mahdollisesti asioista ja niin edelleen. Eli live on live ja silloin sä kerrot pikaisesti sen, mitä sylki suuhun tuo. Eli niin, jos et siihen ei pysty valmistautumaan ikään kuin. Niin. Ei. Tietysti jollakin tavalla, että kun sä tiedät, mihinkä sä oot menossa, konserttiin vai luontoon vai mihinkä paikkaan, niin tietyllä tavalla voi valmistautua. Voi ottaa selvää muusikoista tai sitten voi ottaa selvää linnuista, voi ottaa mukaan esimerkiksi kasvikirjan, jos haluaa tutkia kasveja, tai jos mennään kaupunkiin, niin mikä kaupunki ja mikä siellä on tärkeää, onko siellä hyviä tutustumiskohteita, ja sillä tavalla tietysti voi valmistautua. Mutta itse live-tilanteessa, että kun puhut, niin se teksti vaan tulee suusta ulos, ja sä kerrot, mitä sun päähän tulee
mitä sä näet. Mm, kyllä. Välillä tulee sitten niitä mokia, että sanoo niin jotain aivan hassua, ja sitten huomaa, että apua. Mutta ne kuuluu siihen tilanteeseen, ja ainakin tähän mennessä kaikki, jotka on mua kuunnellut, niin ne on ymmärtänyt kyllä sitten nämä mokatilanteetkin. Kyllä, ja toki vuorovaikutustilanne on siihen hyvä, että silloin nämä mokat ja niin kuin epäkohdat voi selvittää. Se antaa siihen mahdollisuuden. Hyvä. Entäs Niina, miten sä tarkastelet näitä ohjaavia kysymyksiä? Mustakin nämä on tosi kattavat. Ja ehkä yksi asia, mitä lisäisin tähän tai korostaisin tässä, on se, että jos se on just live-tilanne, niin sitä vuorovaikutusta just, että se otetaan sitten huomioon siinä, että miten kuvaillaan, että koska kaikilla käyttäjillä on erilaisia toiveita ja tälleen, niin sitten, että joku tykkää just vaikka enemmän tulkinnallisesta ja joku semmoisesta tosi neutraalista ja joku haluaa tietää yhdestä asiasta enemmän kuin toisesta. Ja sitten tuolla AdLabin sivuilla tuo Hoselia Neves, niin se on myös suositellut, että korostettaisiin sitä, mikä tekee paikasta erityisen. Se on tässä tuossa vitoskohdassa myös niinku yhtenä vaihtoehtona, mutta jännä, että näissä on pientä ristiriitaa. Mä en muista nyt, että mistä kohtaa sieltä AdLabista mä sen ohjeen on saanut, mutta olisi kiva kuulla myös meidän käyttäjiltä, että onko sitten kivempi kuulla ennemmin siitä, mikä tekee jostakin tietystä paikasta erityisen, vai riippuuko se sitten ehkä paikasta, että haluaako mieluummin vaan semmoisia perustietoja. Joo, mitäpä sanotte Elisa ja Heidi, tässä tosiaan tämä vitoskysymys vielä, mitä kohteesta tulee tietää? Perustiedot, erityispiirteet ja miten ne muuttuvat ajan myötä kenties vai jotain muuta? Ehkä tylsä vastaus, mutta se riippuu niin siitä tilanteesta. ja just siitä, että kuinka paljon sitä aikaa on käytettävissä, että jos aikaa vaikka tosi niukasti ja sitten sieltä alkaa tulla niin ihan juurta jaksaen selostusta, mihin ei sitten ole aikaa, niin et jotenkin pitää niinku saa suhteutettua siihen tilanteeseen, että se vaikuttaa hirveästi se. Ja jos ollaan niin kuin sillä lailla, että se ei ole ryhmä, vaan että se on tämmöinen, niin kuin, että on kahdestaan vaikka sen ihmisen kanssa niin, ja on sitä aikaa, niin sitten on tietysti hyvä ehkä vähän niin kuin sopia siitä, että mitkä on niitä kiinnostavia asioita ja niin kuin vähän sille yhteistyössä sitten lähteä sitä rakentamaan, että kyllä. Mitkä tiedot sieltä sitten poimitaan. Et mun mielestä sekin on hirveän tärkeää, että myös käyttäjä itse kertoo sille kuvailutulkille, että niin kun, minkälaista tietoa hän kaipaa. Että ei käy niin, että kuvailutulkki sitten kertoo jotain sellaista osa-aluetta, mikä ei sitten olekaan yhtään käyttäjän mielestä kiinnostavaa. Että myös käyttäjän vastuu nousee. Kyllä, juuri näin. Aatu, sanon tähän väliin, että meillä on aikaa hyvin tässä sitten yleisökommenteille ja kysymyksille vielä, mutta haluatko Elisa sinä ottaa kantaa nyt joko tähän asiaan tai muuten näihin ohjeisiin, mitä nyt ehdit siitä saada irti näistä 7 kohdasta? No, mun mielestä ohjeet hyvin tiivistettynä kaikki, mitä ollaan käyty läpi. Ja jos pitäisi oikein tiivistetysti vastata, että se, mikä tekee erityisen vai yleiskuvailu, niin valitsisin sen, että mikä tekee sitten paikasta erityisen. Mm-hmm. Niin just. Hyvä. Hyvä. Ja itse asiassa kivasti kans huomasit, että tämä oikeastaan nämä 7 kohtaa summaa tätä meidänkin keskustelua tänään mukavasti. Näitä ollaan tässä pohdittu. Aatu, olisiko yleisössä kysymyksiä tai kommentteja? Ja kysymyksiä on vähemmän. Täällä on, mä olisin nostanut, mutta kommentteja on tullut muutamiakin, tai useampiakin. Mä nyt yritän nostaa niistä tähän keskustelun kannalta, kaikista relevanteimmat. Täällä on Jukka Penttelä kommentoinut myös vähän, tai nyt kun ollaan puhuttu tästä luonnosta, niin kumminkin hän on puhunut muuten, että olisi niin kuvailusta kulutustavaroiden suhteen. Et kun
että monesti niin kuin haluaisi siitä itsekin niin kuin saada paremman käsityksen niistä esimerkiksi niin kuin polkupyöriä, henkilöautoja, tällaisia isoja, niitä on helppo tunnustella itsekin niin kuin hahmottaa mitään, millaisia ne on. Mutta sitten pienemmät, etenkin elektroniikkatuotepakkaukset, työkalut, ne on usein kovamuovisissa tuotepakkauksissa, joista niin kuin ei sitten sokea saa muuta hahmota kuin ehkä niin kuin paino ja kokoluokan, ja et muodosta aika vähän. Et läpinäkyvästä pakkauksesta sitten kumminkin kuvailija pystyisi paremmin kertomaan yksityiskohdista ja tällaisista, että niin kuin joskus on myös kosketeltavaksi pakkamattomia malliesimerkkejä, malliesineitä. Mutta tämä on niin kuin musta ihan kiinnostava lisä tähän arjen käyttöön, ja se itsekin tästä huomautin sit myös, että kiinnostava joo, että jos kerran design on niin tärkeää meille näkeville ja äärimmäisen arvokasta markkinoinnissa, niin miksi sitäkään pitäisi niin kuin siitä näkövammaisiltakaan sulkea pois. Että tällainen. Kyllä. Sitten täällä on mainittu myös, että Tanja Rantalainen näkövammaisten kulttuuripalvelusta muistuttaa, että meillä on kulttuuripalvelun verkkosivulla nämä kuvailutulkaus, koska ohjeistukset on päivittymässä sitten syksyllä tämän selvityksen jälkeen. Ja sitten täällä on myös toi Riitta Lahtinen on pohtinut myös sitä, että hänen mielestään niin kuin sanakartat ja reittikuvailut, niin niiden kirjoittajan tai tekijän pitäisi, hänellä itsellään pitäisi olla liikkumistaidon ohjaajan koulutus ihan niin kuin turvallisuussyistä. Että tästä tämä on tietysti, siitä voi varmaan olla monta mieltä, mutta tämä on hänen arvionsa tästä näin, että miten niin kuin on kriittistä, ja se on varmaan, se on aika tärkeä asia huomioida myös turvallisuuskysymykset nimenomaan. Mua jäi itseäni kiinnostamaan sellainen asia vielä tästä luonnosta, kun tässä on niin paljon puhuttu tästä niin kuin kokemuksellisuudesta muuten, niin että miten Elisa ja Heidi, niin sienestättekö te? En sienestä. En sienestä muuta kuin olemalla mukana sienimetsässä, mutta marjastaa voin, niin kuin, että jos minut viedään siihen niiden kohdalle, missä on yksi rypäs ja sitten taas seuraava ja sillä tavalla. Ja marjastamisesta tuli itse asiassa mieleen se, että se on itse asiassa aika hieno tunne olla siellä marjamättään luona, ja sieltä tulee tosi voimakkaasti kaikki ne tuoksut ja mustikan varvut tuntuu ihan erilaiselta kuin taas puolukan varvut. Että vaikka se kerääminen on sokkona hidasta, silti se on ihan mahtava tunne, kun sä saat sit itse keräämässä mustikat, että jogurtin joukko. Kyllä. Joo, on se sellaista mukavaa terapeuttista ajanvietettä. Ihan viime vuosina tutustuin tähän lajiin. Haluaisitko sä, Aatu, jatkaa vielä tätä sun kysymystä? Ei perustella kysymyks... ihan vaan muuten. Miksi mua kiinnosti on tämä, niin kuin sienet, niin kuin sienien niin kuin tuntemus, miltä se tuntuu, niin tämä kuvaus myös siitä varpujen erilaisuudesta on myös, niin kuin, on myös kiinnostava. Tässä on ollut todella kiinnostavaa itsekin seurata teidän keskustelua. Tulee itse kova hinku päästä luontoon ja samaan. Niin kuin, tässä tullut tosi paljon erittäin hyviä vinkkejä siihen, mutta että miten niin kuin, uusista löytänyt tästä kuunnellessakin arvo, niin kuin uusien asioiden arvoa oppinut arvostamaan enemmän. Kyllä, ja tämän moniaistisuuden itse asiassa arvoa nyt me varmasti kaikki kuulijat ja me itse niin kuin, tämä nostaa sen moniaistisuuden arvoa just niin, että me huomataan, me näkevätkin niin kuin näitä muita aisteja ja käytetään niitä ja niin kuin joskus jopa keskitytään siihen, että miltä tosiaan joku ympäristö vaikkapa tuoksuu tai miltä se kuulostaa. Se joskus on mielenkiintoinen. Anteeksi. Joskus törmää sellaiseen, kun kulkee noilla retkillä, että saattaa itse sanoa, että voi vitsi, täällä tuoksuu tosi hyvälle, täällä on kieloja jossain. Sitten näkee vaan se, että mitä? Niin. Mikä täällä tuoksuu? Missä? Teinpä. Ei täällä mitään näy. Ai, tuolla on kieloja. En mä kyllä haista mitään. Tyyliin, että... Juuri näin. Itse asiassa se, joo, ja tässä päästään näiden eri aistien niin kuin niiden tavallaan ominaisuuksiin ja semmoisiin niin kuin hyödyllisyyksiin tai etuihin myöskin niin, että kyllähän on tilanteita paljonkin, joissa esimerkiksi kuulon kautta me saadaan enemmän itse asiassa informaatiota kuin näön kautta, tai vaikka juuri tuoksujen, hajujen kautta saadaan
enemmän informaatiota tai saadaan paremmin tarkempaa informaatiota joskus kun näön kautta. Vaikka usein me ajatellaan, että se näkö on se tarkin, mutta joskus meille voi kantautua kaukaa joku ääni, mitä me ei vielä nähdä, tai metsässä voi olla se tuoksuva kasvi, jota me ei huomata ilman sitä. Että. Joo, ja musta se on hienoa niin kun pystyä havahduttamaan myös sitä näkevää henkilöä niille tuoksuille ja äänille. Kyllä. Että et, niin kun tulee sitä moniaistillisuutta ja aistimusta. Kyllä. Se on. Se on kaikille Ja varmasti myös, niin kun, että kun ehkä joskus on sellainen olo, että se näkövammainen on se, joka saa siltä näkevältä, niin on se onneksi myös toisinpäin. Juuri näin. On. Hyvinkin usein. Ja nyt tämä varmaan tämä ympäristöaihe on meille niin kuin ennen kaikkea sen tehnyt selväksi, että miten moniaistista se on ja miten arvostetaan näitä erilaisia niin kuin kykyjä lähestyä jotain tai olla ympäristössä. Hyvä. Mä luulen, että me aletaan päättää tämä webinaari ja tämä paneelikeskustelu. Tämä viimeinen kalvo, missä nämä AdLab-ohjeistus on näkyvissä ja niin kuin ollaan tässä jo keskusteltu, tässä on hyviä ohjeita, ohjenuoria siihen ympäristön kuvailutulkkaukseen. Ympäristön kuvailuun jopa. Ja työ jatkuu varmasti ja näissä suosituksia, kuten tuolla Tanja Rantalainen kulttuuripalvelusta kommentoi, niin tämmöistä ohjeistusta varmasti tässä lähiaikoina tämän vuoden puolella ehkä tai ensi vuoden puolella sitten päivitetään ja sinne tullaan ottamaan mukaan näiden webinaarien satoa. Sekä tätä mahtavaa paneelikeskustelua, josta ollaan saatu nauttia, että myös sitten yleisön esittämiä kommentteja ja kysymyksiä ja kannanottoja. Tässä vaiheessa, tai oikeastaan näin koko webinaarisajan lopuksi, on erittäin on aika niin kuin kiittää teitä kaikkia panelisteja ensinnäkin. Sari Rajala varsinkin olet ollut monessa mukana ja sinulle erityisen lämmin kiitos tästä mukanaolosta ja hyvistä näkemyksistä ja siitä kokemuksesta, josta ollaan saatu ammentaa. Ja tietysti myös teille muille panelisteille sekä nyt tänään että aikaisemmissa webinaareissa niin on ollut tosi mahtavaa vetää tällaista näin monipuolista ja syväluotaavaa keskustelua. Ja Aatu Komsille lämmin kiitos tämän webinaarin järjestämisestä, teknisestä toteutuksesta. Ja keskustelu, kuten sanoin, jatkuu ja työ kuvailutulkkauksen kehittämiseksi jatkuu. Kiitos kaikille. Kiitos Maija ihan valtavasti kaikesta, mitä tässä olet tehnyt. Olet ollut äärimmäisen upea alusta ja upea juontaja ja saanut monista asioista tosi hyvin irti. Täällä on ollut kymmeniä ja näitä kuuntelijoita näin meidän webinaareilla osalla yli 100. Ja tämä webinaarisarja, kun tämä julkaistaan sitten siellä YouTubessa, niin mä luulen, että siellä tulee moninkertaiset määrät tulevat samaan katselijoita sen jälkeen. Tällaista vastaavia sisältöjä ei kyllä ole tullut vastaan aiemmin täällä Suomessa ja uskon, että tämä on äärimmäisen hyödyllistä todella monille ihmisille. Kiitos lisäksi tosiaan vielä myös meidän panelisteille Sarille ja Niinalle ja Elisalle ja Heidille, kun olette tullut tänne. Kiitos meidän yleisölle, kun olette olleet paikalla, olette käyneet, he antaneet kommentteja ja kysymyksiä ja laajentaneet aihepiiriä. Tämän tilaisuuden tallenne julkaistaan myöhemmin Näkövammaisten liiton YouTube-kanavalla osoitteessa www.youtube.com/c/näkövammaisten liitto ry. Ja me lähdetään tästä vielä teille osallistujille tämän palautekyselyn. Ja tämä palautekyselyn linkki löytyy myös tästä ruudulta paraikaa, eli link.webropol.com/s/palautekysely-kuvailutulkkauswebinaarista. Toivotaan, että saadaan teiltä palautetta, niin tiedetään, miten sitten jatkossa tarjota. Tämä on kyllä niin onnistunut juttu, että toivottavasti saadaan näille vielä lisää jatkoa myöhemmin. Mutta nyt toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa ja oikein hyvää kesää kaikille. Hei. Kiitos kaikille. Oli ilo saada
auttaa kuvailutulkkausasiaa osallistumalla panelistina. Hyvää kesää. Hyvää kesää, moi moi. Kiitos samoin mun puolesta. Mukavaa kesää. Hyvää kesää täältäkin.